Mies hikoilee. No joo. Mä en tiennyt, että siinä on semmoinenkin ominaisuus. Joo. Tämän ja mahdollisesti muita uusia ominaisuuksia itsestäsi voit löytää kuuntelemalla Kartturit kahvilla podcastia. Suomalainen ralliautoilu tarjoaa mahdollisuuden uusille ominaisuuksille. Jälleen ollaan kokoonnuttu raikkaiden rallituulahdusten äärelle. Mitäs Erkka kuuluu? Ei tässä. Tänään oli koulupäivä ja vaihteeksi, niin kuin todennut tuossa muutamassa jaksossa, että tähän päähän vaan ei yksinkertaisesti meinaa mahtua tietoa enää. Vaikeeta se on, mutta no, positiivista kyllä, niin jotain jopa tänään sain siellä koulun penkilläkin aikaan, että kun mä semmoista automaatiotutkintoa tuossa suoritan, niin tein tänään erittäin hienon sähköjohto-automaatioasennuksen sinne lämmönvaihtimeen, niin se on saavutus jo sekin. No niin, ei tullut kuitenkaan sitä, että savu hälvennetty ja tarkistetaan kytkennet. Ei. Kyllä nyt jo sen verran rupeaa oppimaan, että mikä johto laitetaan mihinkäkin reikään, että ei tule sitä hätää. Joo, se on kyllä tietysti ihan hyödyllinen taito, että tietää, että mikä menee mihinkäkin reikään. Joo, ja nyt kun lumen paskaakin on tullut, niin tässä nyt on tullut noita työtunteja tehtyä ihan reippaasti tuon aurauksen suhteen, niin meinaa vähän semmoinen univaje olla niin sanotusti, että jospa se siitä rauhoittuisi. No niin. Ja sitten vielä sen verran pitää mainita, että sisältöä vihdoinkin tulee täällä urheilun puolella elämään. Niin baseball lähtee tänä yönä tulille Baseball Classicilla. Eli niin kuin runkosarja alkaa. Ei, vaan Baseball Classic, eli maajoukkueen matseilla. Niin joo, aivan, joo. Kyllä. Eikö siellä liigassa ole pelattu nyt niitä harkkapelejä? Joo, siellä nyt on ollut tämä harjoituskierros menossa ja onko se nyt sitten tuossa maaliskuun lopulla lähtee runkosarja pyörimään? Joo, no niin. Mulla oli siis tällä viikolla niin paska maanantai, että ei ole niin kuin hetkeä ollut. Mä laitoinkin sulle tästä viestiä, mutta siis tytär lähti koulun kanssa viikoksi Italiaan vaihtoon ja bussi lähti tuossa ennen 6 aamulla ja mä sitten heräilin jo 5 jälkeen, kun tosiaan sitä lumenpaskaa oli tullut pikkusen, oli siis 20 senttiä sitä auton katolla ja konepellillä ja kaikessa mahdollisessa ja heräsin sitten ajoissa, että saadaan autot putsattua ja päästään lähteä heittämään likkabussille matkatavaroiden kanssa ja mä sitten kysyin vielä siinä heti herätessä, että onhan sulla passi, että joo on. Ja sitten se tuli auton niiden matkatavaroiden kanssa, niin mä kysyin vielä siinä, että onhan sulla nyt varmasti passi ja kännykkä ja laturi, että oikeastaan ne on niin kuin ne kriittisimmät, että kaiken muu saa kyllä tarvittaisiin hankittua sitten paikan päältä ja pääsee ainakin reissuun. Niin, joo on. Ja heitin sitten siihen bussille ja ajelin kotia ja kello oli joku 10:06 siinä kohtaa, niin sitten tulee WhatsAppiin viesti, että ei hitto, että voitko katsoa, että onko se hänen passi siellä hänen pöydällä. Ja mä niin kuin luin niitä viestejä sille ihan epätodellisena, että siis et ole tosissasi, että sä nyt unohit kuitenkin sen passin ja sit sä hoidat tämän asian vielä näin, että sä et edes soita, vaan sä laitat WhatsAppilla viestin. Ja mä sit soitin semmoisen suhkot tulikiven katkuisen puhelun, että ootko nyt niinku ihan tosissaan. Ja kyllähän se passi sieltä pöydältä sitten löytyi paperinivaska alta, mutta tämähän ei ollut siis tyttären mielestä mikään ongelma, kun mähän voin ajaa sen bussin perässä Jyväskylään ja tuoda sen passin, että siinä vartti junan lähtöön sitten siinä välissä, kun he saapuu sinne Jyväskylään, niin minä ajoin sitten aamulla perässä sinne passia kiikuttaen. Ja ajelin sitten samaan syssyyn sieltä takaisin, mutta siis käytännössä 5:00–8:00 niin mä vietin autossa istuen niin kuin ajellen tässä ees takaisin ja sitten piti aloittaa vielä työt. Voin sanoa, että kävin kohtuullisen kuumana siinä vaiheessa. Vai lainaisiko tässä niin kuin Aake Kallialla ja sanoisi, että kyllä silloin otti patti. No otti, joo, kyllä. Sekin on semmoinen aika lievä ilmaisu. Mutta laitoin siinä sitten tyttärelle viestiä vielä reissun päälle, että hyvää reissua ja ehkä tämä sitten joskus vuosien päästä naurattaa, mutta nyt on vähän tiukassa. Joo, mutta siis
toi on just hyvä esimerkki siitä, että kun mulla itselläni on semmoinen neuroosi, että jos mä lähden rallireissulle tai kuvauskeikalle tai jonnekin, niin mä tarkastan vaikka 6 kertaa, että mulla on ne kaikki tarvittavat mukana, koska mä en todellakaan aio kääntyä takaisin ja lähteä hakemaan niitä uudelleen. Niin se on hyvä tommonen huolellinen olla yleisestikin noiden tavaroiden suhteen. Onko sulla muuten tohon liittyen, niin onko sulla silloin, kun sä lähdet rallireissuun, niin onko sulla jotain tiettyjä rutiineja? Siis mulla on ainakin silleen, että mä laitan niinku varustekassin ja kaikki kamppeet, just kartturitarvikkeet ja tämmöiset, niin mä laitan ne niinku illalla jo valmiiksi tuohon eteisen lattialle ja mä oon silloin jo tarkistanut, että kaikki on. Ja sitten seuraavana aamuna, kun mä lähden, niin mä nostan ne kassit siitä mukaan. Ja sitten kun mä laitan ne autoon, niin mä yleensä siinä vaiheessa vielä kurkkaan sinne sisälle, että onhan täällä nyt niinku kaikki. Koska mä oon siis pari kertaa joutunut pysähtyyn kesken matkan, niin kuin alkumatkan, kun mulla on tullut epäilys, että jäiköhän multa nyt joku juttu kuitenkin. Ja sitten on pitänyt tarkistaa, kun sit vielä ehtii hakea sen. Ei sitä sitten enää välttämättä ehdi, kun oot päässyt perille ja huomaat, että nyt se puuttuu. Joo, mulla on siis semmoinen rutiini, että mä aina edeltävänä iltana laitan kaikki kamppeet valmiiksi tuohon jo ovelle tai jotenkin, että ovat käden ulottuvilla ja tarkastan ne vähintään 2 kertaa, että ne nyt vaikka kypärähuput ja piuhat on kaikki mukana. Ja sitten aamulla, mä yleensä puen ajokampeet jo aamulla ennen kuin mä lähden ajamaan paikalle niin päälle, koska mä en tykkää ruveta vaihtelemaan vaatteita näin talviakaan. Kesäaikahan sitten on tietty eri homma. Mutta sitten se, että kun sä tajuat, että sulla on jo ajokampeet päällä, niin se niinku sitä turhaa tarkastamista ja stressitasoa laskee välittömästi, että nyt ei ole muuta kuin kypärän niskatuki ja huppu ja välipiuha ja sitten nämä muut kartturitarvikkeet, mitä on. Ja sitten vielä kun mä vien autoon, niin mä vielä siellä tarkastan erikseen, että mulla varmasti on kaikki mukana. Et se on aika neuroottista, mutta hyvä ominaisuus tavallaan. Joo, ja siis siitäkin huolimatta mä oon kyllä joskus jotain unohtanut, mutta siitä on kyllä aina jollain tavalla selvitty, kuten esimerkiksi kerran unohtui kypärähuppu, niin sitten silleen aina lähtöviivalle leuka tälleen rintaa alas, että mukamas luki jotain paperia, että kukaan ei huomannut, että se puuttuu. Mutta rikos on ehkä vanhentunut. Ja, mä en itse pue siis kamppeita päälle yleensä ennen kisaa, ellei se ole tässä jossakin sanotaan niin kuin noin tunnin ajomatkan päässä kotoa, koska siis se ajovarusteissa ajaminen on mun mielestä aika epämiellyttävää, lähinnä ehkä siksi, koska se haalari on vähän nafti, niin sit se on niinku ikävä tunne istua se päällä yhtään sen enempää kuin on pakko. Siis onko se haalari nafti vain yhdestä kohdasta, se on tältä etupuolelta tuossa, missä tuo napa on. Niin ei kun mä menen sieltä haaroista, mutta voisi olla sieltä Kyllä. Huomasitko, niin meillä oli tullut palautteita taas. Oli tullut vähän ehdotuksia niiden vieraiden osalta, niitä saa laittaa lisää, kiitos niistä. Ja mutta sitten oli tullut tämmöinen kysymys, että miksi Erkka kuuluu Lammin urheiluautoilijoihin? Haluatko avata, miksi kuulut? Joo, siis oman paikkakuntani seura on enemmän jokkis kautta rallycross-seura. Ja olin ymmärtääkseni ainoa rallin harrastaja kyseisessä seurassa. Ja olisin tarvinnut siis tukea, valmennusta kartturihommiin ja siellä ei ollut sitä saatavilla. Joten Lammin UA oli siinä mielessä hyvä vaihtoehto, koska mä tunsin jo sieltä entuudestaan porukkaa ja mulla on kavereita siellä. Ja on ollut talkoissakin siinä seuran porukoissa, niin sinänsä päätös oli suhteellisen helppo, että sieltä saa sitä tukea ja valmennusta ja neuvoja ja niksiä ja sun muuta tässä ralliuralla, niin syy on lähinnä siitä kiinni. Joo, mä itse tunnistan ton siinä mielessä, että ehkä vähän samanlaista syistä on niinku itsekin vaihtanut, ja siis sanottakoon nyt, siis jos joku ei tiedä, niin sinun täytyy kuulua johonkin AKK:n alaiseen moottoriurheiluseuraan, jos aiot kilpailla AKK:n alaisissa sarjoissa tai kilpailuissa, koska sä et voi saada lisenssiä, ellei sulla ole jäsenyys voimassa johonkin näistä seuroista. Toki ulkomaan ihmeet sitten erikseen, ne menee poikkeusjärjestelyille, mutta tavallaan se seurajäsenyys on niin kuin pakollinen AKK-puolella. Ja itse kuuluin kanssa alun perin Saarijärven urheiluautoilijoihin, mutta sen 2 vai 3 vuoden aikana, mitä mä sinne kuuluin,
niin mä en saanut sieltä oikeastaan mitään muuta kuin kerran vuodessa laskun ja kutsun pikkujouluihin sähköpostilla. Niin sitten kun ruvettiin Timon kanssa ajamaan ja Timo kuului Lammi UAhan ja siellä oli seuran puolesta kisoissa erilaisia järjestelyitä, jotka sitten itselle toi tavallaan semmoisen tunteen, että hei, että tämähän onkin sellainen seura, joka niin kuin välittää ralliautoilijoista nimenomaan. Niin tältä pohjalta itselläkin oli kyllä helppo vaihtaa sitten Lammi UAhan, enkä ole vielä keksinyt yhtään syytä, miksi vaihtaisin pois. Joo, just tuo piti vielä lisätä siihen, että nimenomaan kun siellä niin kuin välitetään kilpa-autoilijoista ihmisinä, mitä nyt lammilaisia tunne, niin niitä ihan oikeasti kiinnostaa tietää, mitä niin kuin mulle kuuluu, että ne ei ole vaan silleen, että moro, terve. No mites te kävitte Tommin kanssa vähän Nisula Forestia katsomassa? Joo, piipahettiin Jämsässä ja mitähän mä nyt oikein viittisin sanoa siitä kilpailusta. Siis Sano oli vaan, omalla tavallaan tosi makeeta päästä ajamaan niin kuin teillä, missä on ajettu MM-rallia, mutta siellä sitten osa reitistä oli viety semmoiselle oikeasti todella ahtaalle ja pienille metsäpoluille, missä ei varmaan ollut tänä vuonna ajettu autolla kertaakaan ennen tuota rallia, niin se oli vähän huonoon kuntoon päässyt se tie, että se, tuommoisella pikkusella V-autolla, niin ehkä voi sanoa, että oli helpompaa ajaa siellä kuin isolla tiellä, mutta kyllä nyt Jämsä sen verran rallimaa on, että sieltä nyt olisi löytynyt ihan kunnollisiakin teitä, mutta ei siinä 4 pätkää ja lähdettiin luokkavoitosta ajamaan, mutta Jämsän kaveri oli meitä pikkusen kovempia. Me vielä sorruttiin tuossa vikalla pätkällä semmoiseen amatöörimäiseen virheeseen, että ajettiin lumihankeen heti ekassa mutkassa. Se on aika monella YouTube-videollakin on, kun fokus tulee perään lumihankeen. Joo, mutta se kelihän oli ihan kauhea. Siis mä olin itse siviiliautoilemassa reissun päällä samaan aikaan ja sitten mä niinku kattelin samalla niinku auton tuulilasista pihalle, että täällä tulee niinku semmoisia niinku tiskirätin kokoisia lumihiutaleita ja samaan aikaan mä kattelin sitä teidän GPS-seurantaa, että kyllä pikkusen niinku mietityttäisi itse, jos olisi ratin takana, että tämä keli ei ole kyllä mitenkään niinku parhaimmasta päästä. Joo, se oli heti siinä viimeisen pätkän lähössä, niin tuumasin vaan, että täällä tulee Väyrysen Paavon kokoisia lumihiutaleita ja meillä on lisävalot täysillä, että se on vähän kuin seinää ajaisi ja se nimenomaan siis se ensimmäisen mutkan ulosajo johtui oikeastaan täysin siitä, että kun näkyvyys oli +2 metriä. Enhän mä sieltä nähnyt yhtään mitään. Se oli kuin seinään olisi katsonut. Ja yhtäkkiä vaan oli mutka ja ainoa vaihtoehto oli haittaa auto peräälä sinne. Ja mehän jouduttiin siis välillä ajamaan ilman lisävaloja ja välillä ajettiin lisävalojen kanssa ja sitten kun meillä on vielä puskurissa on semmoiset keltaiset valot, Tommi sitten tajusi, että nehän voi laittaa pelkästään päälle, niin sitten rupesi helpottaa, mutta ainoa ongelma oli se, että pätkää oli jäljellä ehkä kilometriä, että siitä ei enää niinku hyötyä ollut meille, mutta se viimeisen pätkän lumisade oli kyllä se, mikä sotki sitten paketin meillä aivan täysin. Mutta luokka 2 tuli ja pari hassua pistettä siinä Pippi-sarjassa, niin hyvillä mieli voidaan sitten tuonne syyskilpailuun Jari-Pekkaan lähteä. Joo. Sitten mä katsoin, että se pistetilanne silleen aika raaka, että taisi niinku maksimipiste olla se 5, mitä oli saatu. Että tavallaan, että jos nyt 2 pisteellä lähtee sit siihen, niin tavallaan niinku aika maksimaalista suoritusta ja aika monen täydellistä epäonnistumista vaatii, että pystyisi niinku siitä top 3 sijasta sitten siellä taistelemaan, mutta kyllä. Eipä se nyt varmaan ollut ehkä se pääasiallinen tavoitekaan, mutta vaihelaatikko toimi nyt, ei ollut mitään ongelmia. Joo, nyt ei ollut mitään ongelmia auton kanssa, että auto toimi tosi hienosti. Ja se, mikä yllätti, niin renkaat oli kilpailuaikana hyvät, että ei ollut niiden kanssa mitään ongelmia. Okei. Oliko ne sitten laukaa-uuraisissa jotenkin? Tai niin kuin, ettehän te päässyt kovin pitkälle? Ei. Tiedätkö sen 1000 markan tonnin seteli ilmeen? Tiedän. Hyvä, mulla on just nyt sellainen. Ai joo, okei. Niin, ei siis siellä
me ajettiin nyt sillä 7-millisellä, eli samalla, mitkä meillä oli siellä laukaassa alla. Toki eihän ne siellä nyt hirveästi kerennyt kulumaankaan. Niin, joo, just näin. Mutta ei siis, rengaskuluma oli aika vähäistä, että se oli kuitenkin niin pehmeätä se tie, mitä me siellä ajettiin, että oikeastaan suurin kuluma taisi tulla siirtymillä, kun oli paljon asfalttiteillä pitkiä siirtymiä. Joo. Mä itse katsoin sitä reittikarttaa silloin, kun ne julkaisi sen etukäteen, niin mä niin kuin silleen nopeasti intuitiivisesti katsoin sitä silleen, että hei, että täällähän on pelkästään vaan näitä niin kuin tavallaan legendaarisia pätkiä laitettu niin kuin osittain ja näin, mutta siis ilmeisesti ne niin kuin Jämsän pohjoispuolella olleet oli sitten just näitä niin kuin pienen tien pätkiä, eli ne 2 ekaa, oliko se näin? Joo, ja sitten 3. ajettiin vähän matkaa Ouninpohjan tie, tai itse asiassa se ei taida olla edes Ouninpohjan tietä, vaan siitä mennään sinne Mutasen risteykseen. Siinä mentiin ehkä 2 kilsaa sitä isoa tietä. Muuten mentiin siellä aika lailla sitä pikkupolkua. Siellä oli muutama paikka, mikä oli vähän leveämpää, pienempää tietä. Se ei ollut mitään metsäautotietä, pientä ahdasta polkua, mutta ja 4 oli kanssa sellaista aika ahdasta pientä kärrypolkua. Sitten se muuttui pikkusen leveämmäksi ja sitten tulikin iso valtiontie. Ja se oli tosi mukavaa osuutta se valtiontie ajaa. No niin, joo, että oli sitä kuitenkin sitten. Oli. Joo. Huomasitko muuten, että Historic Rally Trophy hallitus oli eronnut? Joo, mulla on vähän mennyt tavallaan maku jo siihen pelleilyyn, mitä siellä on harjoiteltu. Että Joo. ei kai nyt aikuiset ihmiset voi tolla tavalla ruveta. Ja vielä Facebookissa pitää kiukutella ääneen, että come on, menkää vaikka töihin. Joo, siis sinällähän toi on niinku yhdistystoiminnassa tavallaan ihan normaali proseduuri siis toi, että niinku voidaan tavallaan ilmaista epäluottamus hallitukselle ja puheenjohtajalle. Ja siis näin tässä oli ilmeisesti käynyt, eli heillä oli tulossa tämmöinen kevätkokous, mikä on niinku sääntömääräinen, niin sitten joku ilmeisesti jäsenistä oli tuonut sinne asialistalle lisäyksenä tämän, että pitää äänestää tai keskustella tästä hallituksen ja puheenjohtajan luottamuksesta, ja jos luottamusta ei löydy, niin sitten pitää valita uusi puheenjohtaja ja hallitus niin kuin siinä kevätkokouksessa. No tämä nykyinen hallitus sitten oli todennut tämän lisäyksen jälkeen, että no ei tässä varmaan ole nyt sitten edellytyksiä jatkaa, ja että tämä asia on käsiteltävä ennen sitä kevätkokousta, joten nyt 8.3. eli nyt tulevana sunnuntaina on sitten tämmöinen ylimääräinen kokous, jossa valitaan sitten uusi hallitus ja puheenjohtaja. Ja siinä syyskokouksessahan toi nykyinen hallitus oli saanut aika paljon rapaa niin kuin tavallaan tästä, että missä tilanteessa tämä laji tällä hetkellä on. Et siinä mielessä varmaan pokkelimmat osas ehkä aavistaakin, että tämmöinen vaihto on mahdollisesti tulossa. Itseä ehkä vähän yllätti tuossa se, että kun on tavallaan sinne kevätkokouksen asialistalle tuo asia tuotu, niin sitten on nykyinen hallitus todennut vähän silleen, että no jos te ette meitä halua, niin me lähdetään vittuun. Siis tavallaan niin kuin rumasti sanottuna. Mutta siis kyllä mä ymmärrän toisaalta sen, että se kevätkokouksen asialista ja läpivienti on ehkä helpompi, jos se hallitus ja puheenjohtaja saadaan valittua nyt sitten jo ennen sitä. Kyllä. Mutta jäämme mielenkiinnolla seuraamaan, minkälaisia valintoja tulee ja saadaanko sitä historiikkirallia nostettua sieltä suosta, johon ovat itsensä tällä hetkellä polkeneet. Sen verran, kun tässä aasinsiltana puhutaan historiikkirallista, niin oli muuten minun valokuvista tehty aukeama juttu Kiuruveen osakilpailusta Hanalehteen. Ai niistä sun valokuvista? Minun valokuvia oli käytetty aukeaman jutussa Hanalehdessä. No niin, nyt kuulostaa paremmalta. Taas tuli se tonnin seteli. Joo, kyllä. Mä oon 2 tonnia. Vaikka tämä kieliopillinen moka oli, mutta joo, eikö mä jäin miettimään, että no on kyllä kovia kuvia, kun oli niistä pelkästään tehnyt sen jutun, mutta no joo. Ehkä tämä oli artikulointivirhe. Joo, ehkä tämä on tätä mun autismia sitten, että tarttuu noihin tommosiin asioihin. Hei, sitä piti vielä sanoa, että jos haluatte, että nostellaan
teidän omia tiimejä ja rallisuorituksia esiin näiltä osin, mitä näitä ralleja on nyt tässä käyty läpi tai sarjoja, niin laittakaa kisaraportteja tulemaan sinne karttoritkahvila@gmail.com, niin koitetaan nostella tuossa läpikäyntien yhteydessä. Tässä vaiheessa yhteistyökuviot tältä osin ovat maksuttomia. No, se oli se Kemiralli, oli sitten tuossa mitäs siitä? Reilu viikko, 28 päivä. 21.2. Ei kun niin silloin, joo, nyt meni päivämäärät sekaisin. Juu. En ehtinyt itse hirveästi seuraileen silloin itse kisan aikana, että mikä siellä on meininki, mutta siis kalapalikkiahan tämän kisan jälkeen oli sitten jonkun verran. Ja tuossa koittanut vähän selvitellä, että mitä siellä nyt sitten tapahtui, niin jos nyt aloitetaan niinku ihan tästä nuotittamisesta, niin eka pätkähän oli tehty ymmärtääkseni siihen johonkin Kemin Lumilinnan lähelle, niin sinne oli aurattu tämmöinen reitti, niin kuin mitä oli tarkoitus käyttää siinä kilpailussa, niin nuotituspäivänä siellä oli ollut turisteja kävelemässä, eli ne oli luullut, että se on tämmöinen niin kuin kävelyreitti, eli siellä olisi sitten niin kuin pitänyt nuotittaa niiden kävelijöiden seassa. Toki siis onhan se ihan tavallaan normaalia nuotituksessa muutenkin, että ne reitit ja tiet on niin kuin muussa käytössä, mutta niin kuin ne on yleensä teitä silloin, että jos miettii vaikka Pohjanmaan SM-rallia, jossa on ajettu siellä Seinäjoen keskustassa ja siellä mennään vaikka pyöräteitä, niin nehän suletaan sen nuotituksen ajaksi. Et siksi se on niin kuin esimerkiksi vaikka 1,5 tuntia tai 2 tuntia se aikaikkuna keskellä päivää, kun sen nuotituksen saa käydä sille pätkälle tekemässä. Niin ehkä vähän miettisin tässäkin sitä, että jos tuommoisen turistikohteen ympärille tehdään joku tuommoinen reitti ja on riski, että siellä on porukkaa sekoilemassa, niin ehkä se kannattaisi myös niin kuin järjestävän tahon osalta sulkea sen nuotituksen ajaksi. Kyllä. Ja sitten mä kuulin myös semmoista, että nuotituksen aikana oli tienhoitokunnan isännät tulleet antamaan noottia siitä, että minkä takia te ajelette autoilla täällä näin. Ja sitten oli sille, että niin, että täällä on niinku nuotitus, että huomenna ajetaan rallia. Minä en ole semmoiseen antanut lupaa tai jotain vastaavaa. Siis tällaista oli niinku tullut, että mitähän siellä oikein niinku on touhuttu taustalla. Joo, ja siis tämäkin oli ilmeisesti niin, että se lupa oli niinku oikeasti olemassa, mutta tämä kyseinen isäntä ei vaan ollut tästä tietoinen, tai ainakin esitti olevansa, että ei ole tietoinen. En ihan heti muista itse kyllä, että olisi koskaan niin kuin nuotituksen yhteydessä maanomistajat tai tieomistajat tulleet sille, että mitäs täällä touhutaan, että kyllä se tiedotus on yleensä mennyt sitten sille aika hyvin läpi. Sitten oli ilmeisesti ollut myös hässäkkää näiden aikataulujen kanssa, että kun tiekirjassa oli ilmoitettu, että se neloselle niin kun mennään, niin se tiekirjassa ilmoitettu aika olisi se huollosta niin kuin lähtöaika. Ja sitten kolmospätkän maalissa tässä kisassa oli jaettu sitten joku lappu, jossa oli sitten ollut eri lailla se ohjeistus, ymmärtääkseni näin, että se aika onkin se aika, kun pitää olla nelosen lähössä, eikä sieltä huollosta lähtiessä. En muista nyt kummin päin tämä oli, että kumpi oli tiekirjassa ja kumpi oli tässä paperissa, joka jaettiin kilpailijoille siellä maalissa, ja sitten kun tätä oli yritetty joidenkin kilpailijoiden toimesta selvittää, niin järjestävän tahon ohjeistukset olivat olleet vähintäänkin aggressiivisia, tai sille, että ei oltu saatu ohjeistusta, vaan lähinnä negatiivista palautetta, että ettekö osaa lukea tiekirjaa, siellähän se aika lukee. Voi. Mutta kuulostaa niin, siis pahasti sanottuna, mutta kuulostaa niin perushamutouhulta, että siellä toinen käsi tekee toista, mistä toinen ei tiedä. Että tavallaan ei niinku ole yhteneväistä toi viestintä ja näin. Mutta siis toki niinku, jos tässä nyt on joku asia virhe, niin laittakaa kommentteja, niin korjataan, mutta tämmöisessä käsityksessä ollaan. Nauratti, kun katselin videoita sieltä kisasta ja mä en muista nyt kenen video se oli, mutta se oli jostakin sieltä pätkältä ja sitten mä olin jo etukäteen kuullut, että jotain sekoilua siellä on, että osa porukasta ajaa niinku siirtymävauhtia ja osa ajaa kilpavauhtia. Ja sitten mä jäin niinku miettimään, että no miten se on niinku mahdollista. Ja sitten kattelin sitä videoa, niin tosiaan siinä oli silleen, että siinä tuli ensin niinku ralliautoja
ihan normaalia kilpavauhtia. Sitten oli ilmeisesti joku tauko. Sitten tuli 4 starlettia niin kuin possujunassa peräkkäin, semmoista niin kuin siirtymävauhtia. Ja sitten kohta tuli taas niin kuin ralliauto ja normaalia vauhtia. Että en tiedä yhtään, mitä siellä on niin kuin tapahtunut. Että onko starlettikuskit sopinut niin kuin tämmöiseen kartelliin, että ei kilpailla, ajellaan vaan nätisti kotiin vai mikä homma. Jos tää oli kannanotto, poliittinen kannanotto. Niin joo, alas oikeistohallitus. Joo, mutta sellaista siltä osin. Eniten mua ehkä niin kun, jos olisi ollut siellä kilpailemassa, niin mua olisi ehkä eniten ärsyttänyt tämä keissi, mistä on itse asiassa Luntti Motorsportilla hyvä video tästä kyseisestä kisapäivästä, niin näkyy ihan selkeästi tämä. Eli kolmospätkän se yksi tie oli niin huonossa kunnossa, että sinne jäi osa kilpailijoista kiinni jo ekalla kierroksella. Ja mun ymmärtääkseni tämäkin pätkä ajettiin niin kuin kahdesti. Niin näkyy siinä Luntti Motorsportin videolla hyvin, kun Sami tulee siihen paikkaan, niin siellä on jo ainakin 1, ellei 2 autoa niin kuin jo kiinni, ja sitten Sami joutuu siihen kanssa jumiin, ja sitten niin kuin porukalla nostelevat ne autot sieltä eteenpäin, että pääsevät jatkaan kilpailua, niin ei mitään aikahyvitystä kellekään. Ja mä katoin, niin tosiaan 3 tuloksissa näkyy silleen, se itse asiassa menee silleen hauskasti, että siellä on niin kuin, tavallaan se, kuka on mennyt niin kuin ekana sinne, niin sillä on mennyt kaikista kauiten sillä pätkällä. Sitten se, joka on tullut toisena, niin sillä on mennyt reilu minuutti vähemmän ja sitten taas siitä niin kuin porrastaa eteenpäin. Eli se, joka on tullut niin kuin viimeisenä sinne, on selvinnyt kaikista nopeiten siitä paikasta läpi. Mutta siis ne ajat on niin kuin useita minuutteja hitaampia kuin muilla autoilla, ketkä on sen saman pätkän mennyt läpi. Niin toki tavallaan joo, sen luokan sisällä ne erot ei ollut ehkä ihan mitään niin kuin useita minuutteja, mutta se, että jos sä nyt niin kuin häviät tavallaan sillä pätkällä vaikka 2 minuuttia sille, joka on lähtenyt sun takaa, koska te olette kaikki jumissa siellä ja se, joka tulee viimeisenä siihen tilanteeseen, joutuu olemaan siellä sen 2 minuuttia vähemmän kuin sinä, niin onhan toi ihan perseestä. Että kyllähän noi pitäisi niinku ajamalla ratkaista tommoset, että oltaisiin otettu joku laskennallinen aika siihen kaikille, ketkä siellä oli jumissa. Ja siis ensinnäkin se, että tommoselle teille ei saisi viiä niinku kilpailua ylipäätään. Että siellä oli ymmärtääkseni nuotitusvaiheessa oli osa porukasta miettinyt, että onko he niinku oikealla reitillä, että eikä näitä minnekään kelkkareiteille pitänyt viiä näitä pätkiä. Ei nyt oikein kovin vakuuttavalta kuulostanut tämä Kemirallin järjestelyt. Ei, mutta siellähän oli ihan paikka. En tiedä huomasitko, mutta siellä oli taisi olla itse asiassa just tällä kolmospätkällä, niin siellä oli ollut yli vaan media oli haistanut tämän paikan. Mä en tiedä, oliko ne kahdestaan siinä Niko ja kumppanit kuvaamassa, että oliko siellä edes muita, mutta tämmöisen pitkä suoran päässä semmoinen vase, joka pikkusen hämää, että siinä ei ollut oikein mitään taustaa niin kuin kauempaa katsottuna, että mikä ohjaisi, niin siinähän meni jo ekalla kierroksella useampi auto pihalle, taas mennä nuottiautojakin pihalle, niin kun ei ollut nostajia, niin se paikka kuoli sitten vissiin vähän niin kuin siihen. Okay. Mutta katsotaan, milloin siitä yli vaan medialta tulee videota julki siitä paikasta. Joo, mulla vähän muutenkin se Kemiralli meni niin kuin ohi suun, kun oli just se Jämsä-ralli ja sitten sunnuntai se seuraava päivä, niin mä olin sitten töissä koko päivän Auruun hommissa, niin ei oikein kerennyt keskittymään tähän hommaan ollenkaan. Eikö Auraissa pysty katsoa videoita? Se on vähän vaikeet. Kyllä. YouTubea pystyy kuuntelemaan, mutta kahtominen on välillä vähän vaikea. Joo. Mä oon tehnyt muutaman noston tästä kisasta. Laurilan Sami tuossa Classic-nuottiluokassa niin 2 minuutin erolla luokkavoittoa, että ukkometso on iskussa niin sanotusti, että kyllä on toi vauhti aika jäätävää niin kuin tuossa nuottipuolella ja sitten tuolla niin kuin BMW-originaalin puolella sitten pimeeseen ajettaessa, niin on nyt näyttää olevan niin kuin Samin vuosi. Tai ainakin talvikausi. Joo, ja siis sen verran pistää mulla silmään tässä Laurilalla, niin nyt ei ole vakiokartturi ollut kyydissä. Joo, oli eri kartturi, sen mä huomasin kanssa. Joo. Kyllä. No yleiskilpailuvoittohan oli sitten Jarno Pentinpuro ja Tapio Laurosen välinen taistelu ja lopulta se meni sitten 4 sekunnilla Pentinpuro eduksi. Että on ollut tiukka vääntö siitäkin sitten loppuun asti. Ja
tiukoista väännöistä puheen ollen, niin sitten siellä luokassa 9 2-veto yli 2050 kuutioiset nuotti, niin Mika Posti ja Samuel Hökkä ollut kova vääntö tästä luokkavoitosta, mikä on lopulta kääntynyt sitten 0,7 sekunnin erolla Postin eduksi. Voidaanko todeta, että Posti oli kerrankin ajoissa? Semmoinen puujalka tähän väliin. Toi oli aika hyvä. Joo. Yllätit ihan täysin. Ja siis Postille sinne vinkiksi, niin eikö nyt kannattaisi vähän sitä auton väritystä heittää semmoiseen niin kuin firmaan viittaavaan sävyyn. Siis en tiedä yhtään minkä näköisellä autolla edes ajetaan, mutta olisi komea. Olisi komea. Tiedätkö se vanha logo, missä on se trumpetti? Se olisi niin kuin hieno. Ai joo. Onko se trumpetti? Se käyrätorvi. Tai sitten kun Posti halusi kansainvälistyä, että miten saadaan kansainvälinen nimi Postille. No vaihdetaan Postin nimeksi Itella. Joo. Kyllä. Olisin tuohon nelivetoluokkaan vielä nostanut sen verran, että sinne 4 parasta kuitenkin ollut minuutin sisällä toisissaan, että ei se nyt ihan pelkästään noiden 2 herran dominointia ole ollut aivan täysin. Niin, no jos on samalla minuutilla maalissa, niin voiko sanoa, että ei tullut dominoiduksi? No kun mie kahtoo tässä mitä muita on, niin on jo sitten 5. tullut, on jo 2,5 minuutin verran jäänyt. Että niin, että se on aika iso hyppy sitten sinne. Joo, niin ja sitten jos miettii, missä kunnossa se tiestö on siellä vielä ollut. Että. Kyllä. No sitten mä oon kattonut sen verran senioreita luokka 12, eli nuotti 2-veto seniorit, niin Talvitie on voittanut. Moilasen Pekka on viettänyt 3. yli 6 minuuttia kauemmin mitä Talvitie, ja mitä tuossa nyt katteli Moilasen somesta, niin auto ilmeisesti karannut vähän leveälle pois urasta ja osunut penkkaan ja jäänyt siihen jumiin. Ei ole ollut katsojia, ovat itse saaneet sen lapioitua irti. Ja sitten huollossa tsekattu, että kaikki ok, ja lähteneet sitten hakemaan Powerilta vielä, eli tältä viimeiseltä EK:lta maksimipisteitä, niin nehän tuli ruhtinaallisella 0,7 sekunnin erolla tässäkin. Että kova suoritus sille, että väät ensin penkkaa ja sitten vähän ensin epävarmaa, että jatketaanko kisaa vai ei, ja sitten kun päätetään jatkaa, niin sitten onkin semmoinen ätäkki päällä, että otetaan sieltä Powerilta vielä niitä lisäpisteitä. Ja tässähän näkyy nyt hyvin se Power Stagein merkitys, eli vaikka ryssit, vaikka ne kaikki 3 ekaa pätkää, niin silti voit saada vielä ihan OK-pisteitä, tai saat sen kertoimen niille pisteille sillä, että voitat sen viimeisen pätkän omassa luokassa. Joo, ja sitten tuossa Matkan Moilanen Motorsportin Facebook-sivulla lukeneessa tiedotteessa oli vielä laitettu huomiona se, että heillä nyt sattui olemaan lapio mukana. Että kun siinä ei kovin monella taida ollakaan edes lapioa mukana. Se on totta. Että se lapio nyt pelasti heidät. Kyllä. No sitten V1600 nuottiluokassa, niin Joakin Kuuman voittanut, ja vihdoinkin. on sitä tässä odotettu. Ja mennään siihen sarjataulukkoon vähän myöhemmin tarkemmin, mutta sitä tuossa katoin, että sarjan voittoon ei kyllä tosiaan ole enää mitään mahdollisuuksia, mutta olisi se komea, kun vielä viimeisestä Kuhmorallista sitten nappaisi voiton. BMW Original-luokkakin oli mukana. Ja siellähän on isä Korkala 16 minuutin erolla poikaansa. Eikö siellä nyt ollut jotain happeningia ollut? Joo, ja eikö ollut tämä, joka tuli 3, niin oli jäänyt taas 18 minuuttia, että siellä on jotain hässäkkää ollut, lievästi sanottuna. Sitä piti sanoa tuosta luokka 15 seniorit 2-veto yli 2250, eli tämä nyt oli just se, missä se Luntti Motorsportin Sami oli ajamassa, eli tosiaan kisa mennyt pilalle vähän niin kuin kaikilta sen jumiutumisen takia. Mutta tosiaan se katkaa se Luntti Motorsportin Kemi-video, niin siitä näette, mitä siellä kävi. Huomasitko, että leideissä niin Julia Suvinen voittanut vain 26 sekunnin erolla? Olen huomannut. Joo, yllättävän pieni ero. Jessica Junttila on ollut toinen, ja jos nyt oikein katsoin tuloksia, niin Jessica oli naputellut jopa parit pohja-ajatkin. Taisi siinä olla, joo. Et nyt ilmeisesti siellä on pysytty tiellä, niin
onko tässä nyt niinku se todellinen ero vai oliko Suvisella jotain? Mä koitin katsoa sivuilta, ei ollut mitään raporttia tuosta rallista, niin en tiedä sitten, että oliko jotain hässäkkää, mutta oikein hyvä, jos tämä niinku asettuisi tämmöiseksi, että siinä olisi niinku oikeasti tiukkaakin se taistelu. Kyllä. Ja toinen Junttilahan sitten voittanut oman luokkansa, eli luokka 21, niin Pauli voittanut senkin aika tiukalla 0,3 sekunnin erolla Timo Hyyryläiseen verrattuna. Eli aika paljon tämmöisiä tiukkoja taisteluita ollut ihan loppuun asti, mikä on tietysti tosi hyvä lajiin ja varmaan kilpailijatkin tykännyt, kun on saanut ajaa kilpaa loppuun asti. Mulla ei ollut näistä muita nostoja, oliko sulla? Ei ollut mulla mitään sen ihmeempää. Joo. No sitten vilkaistaan sitä sarjatilannetta vielä, niin nyt kun on tosiaan tästä talvirallisarjasta kyse, niin yksi kisa on vielä Kuhmossa jäljellä, ja nyt tuossa mä oon sen verran koettanut matikkaa pyöritellä, niin maksimipistemäärä, minkä voit viimeisestä kisasta saada, on 16,2 pistettä. Joka tulee siis siitä, että jos saat sen maksimi 12 pistettä ja voitat sen powerin, niin sille tulee se 1,35 kerroin, jolloin siitä tulee 16,2. Ja Pauli Junttila johtaa nyt siis sarjaa 49,25 pistettä, ja kun otetaan huomioon 4 kisasta 3 parasta, niin Paulillahan on 2 kisasta maksimipisteet ja Kontiolahdesta vähän alhaisemmat pisteet on 14,85. Niin nythän on teoriassa mahdollista, että Pauli nappasee Kuhmosta vielä täydet pisteet, sen 16,2, jolloin hänen kokonaispistesaldo olisi 50,6 pistettä. Kaikki, kellä nyt on 33,05 pistettä tai enemmän, voi nousta sillä täydellä 16,2 pisteen potilla samaan pistemäärään tai ohi Junttilasta, jos Junttila ei kasvata pistepottia tuosta nykyisestä. Eli käytännössä kun katsotaan sarjataulukkoa, niin top 5 on sellaisia, keillä on se 33,05 pistettä vähintään. Eli Reetu Rönkkö on tällä hetkellä 5, niin hänellä on 34,4. Julia Suvisella 35, Timo Raivio 39,25 ja Miika Grönlund 42,35. Eli tossa on nyt ne henkilöt, keillä on enää mahdollisuus tämän sarjan mestaruuteen. Jos mun matikka pätee. Se oli tosi huono koulussa. Mutta näin mä niinku päättelin. On se parempi kuin minun matematiikka, että ei mitään hätää. Mielestäni sanoa, että säkin siellä automaatiolaskentaa teet ja mä koitan vastata jollain tavalla veronmaksajan rahoista, niin tää on tosi hyvä, tosi hyvä yhteys. Mähän kirjoitin aikanaan koulussa 2 L, eli liian lyhyt. Joo. Mutta silleen mielenkiintoista nyt kyllä nähdä, että miten sitten siellä Kuhmossa käy, että tosiaan 14.3. on tämä viimeinen osakilpailu Kuhmossa. Itse tulee kyllä ainakin seurattua silleen varmaan aika aktiivisestikin että päivän aikana, että mitä siellä tapahtuu, jotta saadaan mestarit selville. Eikös tämä ole muuten tämä Kuhmon kisa sitten Suomen koko rallipään niin viimeinen talvikisa? No se on se, onko se Rautavaara-ralli on samana päivänä, että miten se sitten lasketaan, että kumpi on niin kuin viimeinen. No, viimeiset. Mutta siellähän oli tämä joukkuekisa myös tässä pohjoisen sarjassa, ja siellähän Junttila Racing johtaa tätä nyt sitten 69,45 pistettä. Lapin Ralli Riiviö toisena 57,5 ja PR Racing on kolmantena 54,25. Eli tässähän on tavallaan vielä melkein niin kuin kaikki auki, että miten tässä sitten voi vielä käydä. Mielenkiintoista nähdä nyt sitten se, että kun talvikausi on tuon pohjoisen osalta taputeltu, niin nyt kun edellisinä vuosina kuitenkin ollut pohjoisella ja etelällä omat koko vuoden kestävät sarjat, niin mitä keksitään kesälle? Tuleeko kesälle joku oma pohjoisen sarja? Tuleeko yksittäisiä kilpailuita pohjoisen alueelle vai mitä tässä tapahtuu vai veetäänkö lepiä
taas ensi talveen asti vai mitä tapahtuu, mutta mielestäni siellä olisi kyllä tilaa jollekin pohjoisen kesäosakilpailullekin myös, useammallekin. Siis mähän kannatan nyt ehdottomasti juhannuskappia. Mä voisin lähteä jonnekin, tiedätkö, niin kuin sinne jonnekin Oulun alapuolelle, joku Kalajoki tai joku tämmöinen, sinne seudulle taas ajelee. Nehän oli ihan kivoja teitä. Hei, Kilpisjärvi Cup olisi aika kova. Joo. Siinä samalla juhannushiihdot. Joo, tai sitten Nuorgamin nopeet. Niin, mutta mieti, olisi aika kovaa, että sä lähet pätkälle kesäkumeille ja kesken pätkän vaihdetaan 7 millisit alle. Ja... Se olisi kyllä kova. Löytyisi kaikkea mahdollista. Mutta sellainenhan on aikanaan Monte Carlossa 80-luvulla tehty. Lancia-tallihan siis teki 037, koska jos sen pätkä piti olla riittävän pitkä, joku 50 kilsaa, niin takavet potku Lancialla, niin et päässyt mäkiä ylös slikseillä, niin laitettiin nastat alle, ja sitten pätkän puolivälissä, mitkä selkeästi jakautuu pätkään niin kuin ylä- ja alamäkiosuuksiin, niin sitten vaihdettiin sliksit alle. Tämä on aika erikoinen, mä oon nähnyt niitä klippejä siitä, niin se on ihan viinan näköinen, kun pojat heittää vaan rengasta alle ja toinen auto pyyhältää ohi. Just, joo. Kyllä. No mites me oltiin Megarallissa sitten katsomassa? Joo, 28. päivä oli lauantaina Keurulla tämä Megaralli ja joo, me lähdettiin oikein molemmat tutkivaa journalismia suorittamaan sinne penkalle ja sä taisit olla vähän huoltohommissa. No joo, mä voisin ottaa enemmänkin tämmöisiä huoltokeikkoja, missä siis saat luvan mennä pätkille katsomaan ja ainoa mitä sun tarvii tehdä on se, että jos jätkät jää reitille, niin tuut sitten hakemaan pois. Että ne on ihan hyviä huoltokeikkoja tollaset. Joo, siis täältä Saarijärveltä oli tuo Siikarannan Antti ajamassa. Antti on rakentanut semmoisen i30 V1600 kilpuri ja kesällä ajoi Saarijärven rallissa ekan kisan ja nyt ei ole tässä välissä ajanut ollenkaan ja lähti nyt sitten ajan ensimmäistä talvikisaansa tonne Keuruulle, niin lupasin sitten sen verran jeesiä, että jos tosiaan matka jää kesken, niin voin heidät sieltä sitten käydä hakemassa pois, mutta hienosti pääsivät maaliin. Lisäluokkien parhaana i30, niin ei siinä mielessä meikäläisen apua jo tarvittu. Niin käytiin sinne sitten katsomassa tosiaan, me oltiin siinä ykkösen maalipäässä ja siinä oltiin sun kanssa yhdessä ja mä sitten kävin lasten kanssa vielä vähän aikaa kattelemassa nelosen siinä takapiikkiristeyksessä ennen kuin sitten Antti ja kumppanit ehti maaliin, niin pääsi lähteen kotiin. Joo, mun piti vielä lähteä takaisin töihin, että mä olin vähän niin kuin vasen jalka oli vielä työmaalla, kun läksin Keurulle, että mä en esimerkiksi nyt niin kuin kuvannut mitään, että nyt ihan siis laitoin nostohanskat käteen ja toivoin, että niillä olisi käyttöä, mutta pettymys oli suuri, että ei päästy nostelemaan. Että vainu oli tavallaan ihan hyvä, mutta... Joo, siis mulla oli vähän niin kuin itsellä mielessä siitä reitistä niin kuin etukäteen se, että kun oli siis tuo ykköspätkä oli sama, mikä ajettiin viime vuonna, mutta toisinpäin. Sitten kakkospätkänä Urria, kolmospätkänä Jukojärvi ja sitten nelonen oli siellä lähellä sitä entistä varuskunnan niin kuin harjoitusaluetta ja maali oli siellä ihan varuskunnan niin kuin harjoitusalueella tai siinä niin kuin kupeessa. Niin jotenkin tuli vaan sellainen olo, että oishan täältä nyt varmaan muitakin teitä taas löytynyt, että kun se Jukojärvihän tajettiin ajaa siinä Hamussa viimekin vuonna, oli muistaakseni katsomassa siellä, silloin se oli vähän eri muodossa, se oli niinku pidempänä, ja sitten Urriakin taisi olla viime vuonna, ja nythän ne oli vielä sitten Jukojärvi ja Urria syksyllä siinä Thousand Lakes-rallissa, että jotenkin niinku silleen tylsä, että tavallaan vuoden sisään ajetaan samat tiet niinku 3 kertaa. Joo, mutta Thousand Lakesin Jukojärvi taisi olla se The Jukojärvi, että se... Vai oliko ne Hamuun Jukojärvetkin sitä oikeaa The Jukojärveä? No mä en tiedä mikä on oikea The Jukojärvi, mutta sen mä tiedän, että Jukojärvellä ajettiin. Joo. Mutta kelihän oli aika mielenkiintoinen, että teki silleen oman mausteensa tohon, että oli niinku tosi loskapaskaa ja sinne nousi niinku vesi sinne urille paikotelle. Siinä ykköspätkällä se ei ehkä silleen näkynyt, mutta sitten mitä kattelin noita inkaareja muista pätkistä, niin Jukojärvihän oli just silleen, että sehän oli niinku urat täynnä vettä
vettä ja sitten kuraa ja liejuu ja kaikkea, että kyllähän se oli niinku, talviralli oli vähän niinku miten se nyt sanoisi, kaukana välillä, mutta siellähän oli sitten, no ei sieltä ehkä varsinaista kisan paikkaa löytynyt, se Jukojärven hakkuu oikeakin oli jo kasvanut sen verran, että ei se enää mun mielestä mennyt edes mistään kunnon hakkuusta, että se ei varmaan toiminut niinku ollenkaan, ainakin Inkaareissa se näytti silleen, että sen huomasi kyllä helposti. Mutta siellä oli Urrialla ollut vissiin jotain muutama lipsu sitten, niin kuin samassa paikassa oli ainakin yritetty mennä niin kuin pihalle ja oli sinne joku kai spinnannutkin, mutta ei mitään semmoista ehkä selkeää, että tuntuu, että moni löyti vähän semmoisen oman paikan sieltä, että sitten kun on pompannut urista pois, niin sitten on lähtenyt lapasesta ja päädytty kaseikkoon, että ei mitään semmoista selkeää. Kaljahattukin näytti olevan Riihimäellä, että ei ollut edes Keuruulla. Okei, no se kertoo jotain, että tiestö ei ole miellyttänyt häntä. Niin. Vai onko hänellä taso noussut? Niin, tai onko se kuunnellut, kato meidän podia, että kun tuolla on SMissä on kovin toi keskeytysprosentti. Kyllä. Tai ulosajokeskeytysprosentti. Hitto, kun ei mennä muistaa sanoa sitä koko termiä koskaan. No ei se mitään. Sitä piti vielä sanoa siitä nelosen katselupaikasta. Siinä oli tosiaan takapiikkiristeys siellä suurin piirtein puolessa välissä pätkää. Niin siinä oli aika hullusti kyllä laitettu siima ja veetty niin kuin yleisö aika lähelle siihen, että yleisö oli niin kuin kohti suoraan sitä ajolinjaa, mistä tultiin. Toki sen näki niin kuin pitkältä se kuljettajakin, että tässä on risteys, tuossa on siima ja tuossa on ihmiset. Mutta mitäs sitten, jos pettää vaikka jarrut? Häviää, niin kuin, ei ole jarruja, niin sittenhän se on pakko ajaa niin kuin kaseikkoon se auto, ettei aja ihmisten päälle. Että se oli mun mielestä niin kuin vähintään 50 metriä liian lähellä se siima. Ja siinä oli sitten silleen, että kun se oli se siima, niin siinä oli kuvaajia ja sitten siinä oli järkkäri, joka niin kuin ajoi ihmiset 10 metriä kauemmaksi siitä siimasta. Eli ne katsojat ei edes saanut olla siinä siimalla, mutta herää kysymys, että no mitä se 10 metriä auttaa? Ja onko ne kuvaajat sitten jotenkin kuolemattomia, että niitä ei tarvitse siitä sitten välittää. Niin mä sanoin pojille, että me ei jäädä tähän, että me mennään tonne niinku ton risteyksen jättöön katsomaan, että tää on ihan sairas paikka. Ja sitten mentiin sinne, niin kyllähän siinä kävi tää, kuka osti sen Plosila-auton, mikä sen kaverin nimi nyt on? Oliko tämä Miettinen? Niin sehän kävi jo niinku puolessa välissä sitä tavallaan niinku risteystä ja sitä yleisömerta niinku kääntymässä silleen, että meni vähän pitkäksi. Mutta ei onneksi käynyt mitään, mutta jotenkin niin kuin, se oli niin kuin yhtä katkennutta jarrulletkua vaille valmis katastrofi. Siellä oli vanhemmat lasten kanssa ja osa oli siis varmaan sellaisia, että ne ei ehkä niin kuin ollut rallia käynyt katsomassa, että niillä ei ollut tavallaan edes käsitystä tollasesta, niin kyllä aika hurjalta näytti. Sen verran pitää antaa positiivista palautetta siitä reitiltä omasta näkökulmasta, että oli kyllä helppo mennä niin kuin katsomaan, että oli lyhyet siirtymät just, että sinne ensin käyt sieltä megamarketilta hakemassa reittikartan. No se on kyllä ihan tukossa, kun siellä on se kilpailukeskus ja kaikki, niin se hyvä, että löysit parkkipaikan. Ja sitten kun olet käynyt katsoa se ykkösen, tuut sinne syömään, niin ihan sikana jengiä edelleen. No onneksi ne mahtui ihan hyvin. Ja sitten pystyi katsoa, ekat oli tulossa maaliin jo silloin, niin pystyi katsoa niitä maaliin tuloja samalla kun söi siinä. Ja sitten lähdettiin sinne neloselle katsoa. Ja se nelosen risteykset oli aika lähellä sitä isoa tietä, että ei ollut kuin siis alle kilometrin matka, että autolla pääsi melkein ihan viereen ja helppo kävellä siihen pätkälle, että silleen niin kuin oli katsoja ystävällinen tolta osin, ainakin se niin kuin 1+4 kombinaatio. Toki ykkösessä oli vähän se, että siellä ei ollut oikein mitään väliteitä, mistä olisi päässyt niin kuin välille, että piti mennä joko lähdöstä tai maalista. Joo, sen verran pitää nostaa siinä ykkösellä vielä, niin mua huvitti aivan suunnattomasti siellä sisäpenkalla, että puissa lukee isolla kielletty katselualue, mutta jostain kumman syystä näitä kuvaajia oli kasvanut sen kyseisen kieltokyltin alle. Ulkopenkalla. Niin kuin se oli vielä se paikka, missä nämä kuvaajat oli, niin se oli niin kuin tiestä alempana, että jos auto olisi sinne mennyt, niin olisi tullut aika ilkeitä jälkeä, mutta toisaalta sitten itsekin, kun olen kuvaajana, niin olisin varmaan mennyt kanssa sinne puitten taan väijyyn. Niin ja mulla ei ollut nyt oikein mitään fiilistä sen kuvaamisen suhteen, niin mä nyt halusin vaan tuudittautua nyt siihen niin kuin välillä siihen niin kuin perusrallikatsojan ja vähän just tätä niin kuin tehdä tämmöistä tutkivaa journalismia, että vähän kuulostella ja haistella ja katsella ympärille. Niin, ja
mä en tiedä, onko sulla hirveästi varaa sanoa, että sieltä voi kaivaa sen 2 vuoden takaa Imatra F Cup YouTube-video esille siitä risteyksestä ja siellä lukee heti ekana kommenteissa, että Dille-kuvaaja. Joo, mun täytyy varmaan hankkia semmoinen taulu siitä kommentista ja sitten ehkä joskus, jos mä saan vaikka valtion mediataiteen palkinnon, niin mä tatuoin sen kommentin tohon käsivarteen sitten. Toivottavasti meillä olisi ollut oikeistohallitus niin kauan, että tommosia palkintoja ei jaeta. Minun verorahoista saakeli. Sen verran piti vielä sanoa siitä 4 maalipäästä, että kun se siellä tosiaan varuskunnan alueella oli, niin en pystynyt menemään sinne katsoa. Sen verran tuli traumoja. Olin siis armeijassa siellä 2005, niin kyllä ne ampumarotakopit niin herätti sen verran semmoista tunnevyöryä, että mä tajan mennä katsoa ennemmin jonnekin muualle. Mä siteeraan sen verran mun kummityttöä, se aina sanoo hyi. Joo, se ei ole kyllä välttämättä väärin sanottu. Muutama nosto olisi tuosta itse kisasta. No siellä luokassa 2 nuotti V1600 ja seniorit V1600, eli tämmöinen siis yhdistelmäluokka. Niin Niko Valkonen voittanut, ja mun mielestä tässä oli nyt silleen ihan huomioarvosta se, että siellä on jäänyt taakse Aurikset ja Fiestat, että on se aika seppä kyllä. Ja sitten kun katsoi sitä ajamista niin kuin penkalta, niin se on jotenkin niin kliiniä, että se näyttää niin kuin hitaalta. Kun se auto menee ihan kuin kiskoilla, että ei tavallaan ole niin kuin mitään ylimääräistä liikettä mihinkään suuntaan, niin se ensimmäinen ajatus on niin kuin tälleen intuitiivisesti ulkoapäin katsottuna on se, että nyt mennään tosi hiljaa, mutta kellohan siitä tykkää. Niin mun mielestä se oli vielä hyvä, kun sä sanoit siitä Auriksesta, että se näyttää ihan farmariautolta, semmoiselta isolta möykyltä. Niin siis sellainen farkku Auris. Ei vaan ne Aurikset, mitä nyt tuolla oli. Niin, joo, aivan. Semmoiselta isolta möhkäleeltä nyt siellä. Että toi Ignishän niin kuin näytti tosi pieneltä autolta verrattuna niihin Auriksiin. Joo, ja siis mä tarkoitin etenkin sitä uudempikoppasta Aurista, että se on semmoinen niin kuin aika erikoisen näköinen äkkiseltään. Joo, kyllä. Ja tuossa kyseisessä luokassa kiinnitti huomiota myös se, että Hussokin oli saanut nyt Auriksen nippuun ja oli viivalla ja pääsi maaliin, että oikein hyvä, kun tuossa aikaisemmissa jaksoissa nostettiin sitä murheellista savitaipaletta esille ja mitä siellä oli auton tapahtunut, niin nyt oltiin päästy takaisin kilpailemaan. Se on positiivista. Kyllä. No sitten noin senioreissa 2 vetonuotti, eli luokka 3, niin Jyrki Sorjasaari joutui keskeyttämään 3 ulosajoon. Nyt pitää siis muuten sitä kysyä, jos joku tietää, että kun ajaksissa näkyy nämä keskeytyspaikat, niin siellä on 3A ja 3B saattoi olla niin kuin ulosajo, tai siis niin kuin keskeytyspaikkoina. Niin miten se nyt hamuussa menee, että mistä alkaa se 3A ja mihin se päättyy, ja mistä alkaa 3B ja mihin se päättyy, kun ei ole varsinaisesti niitä aikatarkastusasemia, mikä olisi sitten niin kuin AKK:ssa tavallaan aika selkeä asia. Niin kertokaa joku, joka tietää. Joo, mä oon miettinyt myös tätä samaa, että millä perusteella se tulee. Mutta mä oon niinku ajatellut, että se numero, eli se, että onko se 1, 2, 3, niin se niinku kertoo sen, että millä erikoiskokeella se keskeytys on sitten tapahtunut syystä tai toisesta. Niin mä katsoin Jyrkiltä 2 inkaaria, niin ilmeisesti kypäräpuhelimet ei toiminut. Ainakin sen verran siellä kartturi heilutteli käsiä, että koitti näyttää niinku suuntia, että mihin mennään. Ja siinä 2 spinni tuli ja vähän aikaa joutuvat siellä viettää hangessa aikaa, niin toivottavasti ei nyt sitten käynyt siellä 3 mitenkään pahemmin, koska siis se Fiat on niin upea, että sille ei kyllä niinku toivoisi minkäänlaista niinku romuutusta, että toivottavasti olisi nyt sitten jatkossakin viivalla eikä mitään isompaa vahinkoa käynyt. Kyllä. Huomasitko muuten, niin luokassa 7 nuoret V1600, niin siellä on ollut top 3 autot on ollut Civiccejä, mutta 2 niistä on Civiccejä Koolla. Niin näkyy olevan jo. Joo, ja yksi on siellä. En tiedä, onko tämä joku nuorten juttu sitten, että
Civic. Vai onko tässäkin nyt joku salaliitto? Äkkiä foliohattu päähän ja miettimään. Totta. No sit luokas 8, eli tää V1600-luokka, niin kirjeenvaihtaja Viljakainen ottanut jälleen voiton. Ja tässähän nyt tietysti taisi nämä pahimmat kilpakumppanit puuttuu listoilta, eli Wallin ja sitten mikä sen kaverin nimi nyt oli, joka ajoi sillä Meganella, ei muista. No niin, ei muista itsekään. Ei muista itsekään, joo. Niin he taisi puuttua molemmat listoilta, niin siinä mielessä ei olisi kovin isoa kerrointa voinut antaa sille Aatun voitolle tässä luokassa, että oli vähän niin kuin odotettavissa. Mutta voitto on aina voitto. Totta kai, ottamatta mitään Aatulta pois. Kyllä, juuri näin. Luokassa 10, seniorit, niin Lasse Hirvijärvi ollut toinen ja Kai Mäkelä voittanut. Lasse on iskussa. Oli muuten pikkusen kovat äänet siinä Pemarissa, että mä nyt ymmärrän, miksi ajetaan Hamun puolella, kun AKK:ssa ei varmaan pääsisi melumittauksesta lävitä sille. Mutta hei, katoitko kuka oli 3 tässä luokassa? Kato. Mies Mersulla ja sun unissa. Kyllä. Jarno Puupponen. Kyllä, Mersulla. Mutta Rantasen Petterillä niin harmittava ulosajo. Niin näytti oleva. Ja eikö se nyt ollut niin, että meni myös siellä Toivakassa pihalle? Eli siellä on nyt niinku 2 ulosajoa peräkkäin. Joo, oisko ollut? Mulla on tämmönen muistikuva. Ja sitten kun katsoo tuota top 3, että Kai Mäkelä on voittanut, Lasse Hirvijärvi toinen ja Jarno Puupponen 3, niin on muuten testosteronia tuossa top 3. Morjes. Että tätä luokkaa pitää kutsua nimenomaan senioriluokaksi eikä seniililuokaksi. Niin, no kyllä, joo, näin. Vai ootko eri mieltä? Ei kyllä siinä on ihan reippahanlaisesti semmoista äijämäisyyttä machoa. Kyllä. No luokassa 13, niin Sällisethän ajoi nyt sitten maaliin ja toiseksi. Joo, nyt kesti vehkeet maaliin asti, mikä on tosi hyvä juttu. Jep, niinpä. Ja tuosta somesta lueskeli, että ilmeisesti jotain päivityksiä ja muutoksia autoa aiotaan nyt tehdä ennen kesää. Pientä hieromista sieltä. Kyllä. Ja sitten, aina kun puhutaan leideistä, ei voi olla ohittamatta Julia Suvista. Voittanut Aada Akkasen, mutta siellä taisi olla Aadalla tekniikkamurheita, että ei pystynyt semmoista ehjää kisaa ajamaan, että lähtökohtaisesti Aadahan on ollut yleensä nopeampi. Joo, vähän yllätti se, että miten siinä nyt tälleen kävi, mutta tämä on rallia, tämä on urheilua, tässä voi sattua ihan mitä vaan. Niinpä. Tämähän nyt ehkä silleen välttämättä tähän sen enempää viitti hirveästi pureutuu, koska nyt on vasta talvikausi paketoitu ja kesäkausi jatkuu sitten tämän autotarvikerallisarjan osalta 9.5. Sastamala rallista. Mutta sarjatilanteessahan Niko Valkonen on nyt sitten siirtynyt sarjan kärkeen 28 pistettä, toisena Kai Mäkelä 27 pistettä ja kolmantena Joni Peltonen 26 pistettä. Ja tosiaan tämä mun veikkausmestariksi Petteri Rantanen, niin vähän epäonnea nyt ollut matkassa parissa viimeisessä kisassa. Ja meidän kirjeenvaihtaja Viljakainen on siellä 5. Mutta kuten siitä pistetaulukosta hyvin näkee, niin luokka on sen verran pieni, että noihin täysiin pisteisiin ei riitä osallistujat. Joo, ja siis kun nyt äkkiä katsoo tätä listaa, niin tässä on 10 parasta kuljettajaa, niin ihan siis 4 pisteen sisällä toisistaan. Juu, tiukkaa se on. Anteeksi, 5. Joo, mutta tiukka sarja on, ja nythän siinä on silleen, että kun on 3 kisasta annettu pisteet, niin pistelaskuuhan sieltä jätetään se huonoin tulos pois, niin tämä autotarvikerallisarja ilmoittaa nyt nämä pisteet niin, että niistä 3 kisasta on huomioitu vain ne 2 parasta. Et sen takia niitä pisteitä on tavallaan kokonaispisteissä vähemmän kuin mitä niistä 3 kisasta on kerätty yhteensä, mikä on vähän jännä tyyli, koska esimerkiksi Pohjoisen sarjassahan se ilmoitetaan niin, että
sulla on vaikka 3 kisan jälkeen ne pisteet, mitkä sulla on. Ja sitten kun on ajettu se viimeinen kisa, niin sit pudotetaan se viimeinen pois. Ja ymmärtääkseni AKK:ssakin toimitaan samalla tavalla, mutta jostain syystä nämä nyt halutaan tehdä sitten tälleen. Jep. Ja tosiaan Sastamalla ralli 9.5. aloittaa autotarvikerallisarjan kesäkauden. Jos kaikki menee kuten pitää, niin pyritään olemaan Timon kanssa siellä myös viivalla. No niin. Sitten oli samaan aikaan Riihimäellä SM-ralli. Mä kerkesin tätä vähän väijyä Flying Fin TV:stä sillä aikaa, kun ajelin kotia sieltä Keuruun megarallista, niin tuli samalla katsottua. Ja ensinnäkin siis sitä reitistä ja järjestelystä yleisesti, niin siis pakko nostaa hattua järjestäjille, että 9 erikoiskoetta, 100 EK-kilometriä, siis suurin piirtein, en muista ihan sitä tarkkaa lukemaa, ja kaikki pätkät on eri pätkiä, toki 1 ja 8 taisi olla semmoinen niin kuin yhdistelmäpätkä, että siinä oli alkuosat erit, mutta loppuosa sitten sama. Ja kaikki saman päivän aikana, että niin kuin ihme, että on saatu mahutettua tollainen kokonaisuus samalle päivälle, ja ymmärtääkseni siellä kaikki sujuu ihan hyvin, että ei mitään ainakaan kuulunut ihmeellisempää hässäkkää tai muuta sekoiluu sieltä järjestäjien ja järjestelyiden osalta, ja siis TV-katsojen kannaltahan toi oli ihan mahtava, koska ne siirtymät oli tosi lyhyitä, niin periaatteessa kun SM1 oli jo niin kuin mennyt, niin Lappi oli jo lähdössä seuraavalle pätkälle, jolloin se sitten siirtyi siihen. Toki tämähän toimii vaan silloin, kun sä haluat seurata sitä SM1 nimenomaan. Että varmaan niin kuin muita luokkia ei ihan hirveästi sitten ehkä näkynyt niin kuin, just tämän takia, kun se SM1 on ollut se pääasiallinen seuraamisen kohde. Ja tohon ehkä itse miettisin sitä, että siis mulle ainakin niin kuin omaan arkeen sopii kaikista parhaiten se, että osa pätkistä olisi niin kuin perjantai-iltana, koska mulla on parhaiten aikaa silloin just katsoa. Mulla ei ole yleensä mitään menoja silloin. Niin mielellään sitä tietysti katsoa silloin perjantai-iltana jo, mutta siis onnistunut tommonen 1 päivän kokonaisuus minun mielestä. Mutta siellähän kärsittiin sitten kelistä vähän samalla tavalla kuin Keuruulla, eli meni pehmeäksi, oli loskaa, hiekkaa, vettä, kuraa, mutta siis yllättävän paljon videoiden pohjalta näytti olevan porukkaa katsomassa, että siinä mielessä näytti niin kuin aika hyvälle. Huomasitko muuten, että siellä oli Kari Kiven ajamassa Mitsulla ja oli sitten tämä Mikko Heikkilä kartturina hänellä? Joo, nehän on siis ilmeisesti jotain perhetuttuja keskenään. Sen takiahan se Mikko onkin ollut siellä Vilmalla ollut vähän joskus neuvomassa kartturin penkillä. Okei. Joo. Ja olin ymmärtävinäni jostain videosta, että oli jotain tekniikkamurheita ollut siinä Mitsussa. No se meni iteltä ohi, mutta sen mä katsoin tuosta TV-lähetyksestä, että kun toi Haapamäki kysyi, että onko sulla ollut, että onko tämä sama auto, mikä sulla on ollut joskus aikanaan, niin sanoi, että ei ole sama, että ne oli niinku N-läisiä, mitkä sillä on ollut, että tämä oli tehty niinku ihan alusta loppuun A-ryhmäläiseksi. Eli tämä oli niinku aito A-ryhmäläinen. Joo, just. Et siihen oli vissiin haalittu osia ympäri maailmaa ja yllättäen tietysti Suomen Mitsukuru Lasse Lampi ollut myös jollain tavalla niin kuin avainasemassa tässä. Kas kummaa. Saatu auto kasaan. Mutta oli se jotenkin härskin näköinen laitos. Tuli vähän semmoinen olo, että ikään kuin katsoisi VHS:ltä jotain vanhaa SM-rallikoostetta. Niin, paitsi että nyt kun katsoo noita videoita, niin se, että kun se 4K-laadulla tulee, niin se näyttää vielä paremmalta se auto. Joo, kyllä. Mutta just, että joutui vähän niin kuin nipistää itseensä, että mitäs mä nyt oikeastaan olin niin kuin katsomassa. Joo. Mutta siis tommosellekin autolle niin voisi kyllä järkätä jonkun vink-vink-päättäjät, niin kyllä varmasti löytyy noita vanhoja VRC-koroloita ja tällaisia tallista, niin ihan semmoinen tsempatkaa porukkaa ja tommonen sarja olisi ihan kiva noilla vanhoilla vekottimilla. Niin, siis kyllä noita katsojana mieluiten katsoo, mutta se on sitten taas just se, että kuinka moni haluaa ne omat vehkeiset tuoda hajotettavaksi tonne, niin se on sitten eri asia. Joo, siinäpä se on. No sitten vähän luokkakohtaista läpikäyntiä. Sä olit perehtynyt näihin Suomi-kappiin ja SM5 ja SM4-luokkiin vähän paremmin, niin kerropas mulle, mitä siellä tapahtuu. Joo, nyt oli Suomi-kappiinkin saatu vähän lisää väriä. Oli Jorvalla Juuso lähtenyt rollalla sinne ja Salmisen Petteri Starletilla vähän haastamaan. Ja on tuossa Muhosen Reiksakin näkyy olevan listalla mukana. Ja siellähän on sitten ykköspätkällä niin
Juuso täräyttänyt 0,5 sekunnin pohjat Salmisen Petteri ja Heikkisen Lauri ollut kolmantena 11,4 sekkaa. Ja Heikkisen haastattelusta siis kävikin hyvin ilmi, että tuo keli nyt suosi kevyempiä ja pienempiä autoja, että Pemareilla oli vähän vaikeuksia sen sohjokelin takia. Ja sehän on ollutkin sitten semmoista kissa- ja hiirileikkiä tuon Jorvala ja Salmisen välillä. Heikkinen on ollut siinä tukevasti kolmantena ja välillä on käynyt siellä pätkän kakkoseksi ajanut toisiksi nopeimpaa aikaa nelosellakin pistänyt, että kuitenkin mukana ollut ja tasasta ollut siinä on. Salminen on johtanut luokkaan sitten aika hyvästi tuossa puolen minuutin erolla Jorvalaa ja sitten onko seiskapätkällä tullut jotain pikkumurheita autoon ja kun on nimittäin tullut Jorvalalle niin 30 sekunnin rangaistus myöhästymisestä. Ja vehkeet on antautunut sitten kasipätkällä. Ja leikki jäänyt siihen. Mutta Salmisen Petteri nyt sitten nappasi tässä tämmöisen yllätysvoiton, voidaanko sanoa. Ja Heikkisen Lauri jäi näinkin paljon kuin minuutti 30. Oho, okei. Siellä ei kuitenkaan Se on aika paljon. Ei ollut Laurilla mitään semmoista ihmeellisempää ongelmaa tai muuta. Ei ymmärtääkseni, että ei vaan enemmän kysymys siitä, että kun nyt on niin pehmeät tiet, niin tuommoisella pienemmällä kipolla pääsee vähän kovempaa menemään. Joo, ja se 7 millin nasta varmaan vaikuttaa myös tässä, että se ihan niin varmasti painuisi paremmin siellä sohjossa myös kyllä. Sitten painavamman auto alla sinne pitävään pintaan. Mikäs siellä on Suomi-cupissa pistetilanne, oliko sulla sitä? Heikkisen Lauri johtaa Suomi-cupia 43 pisteellä ja Mikko Viitanen hienosti toisena 40 pisteellä, mutta ei osallistunut nyt tänne Riihimäen ralliin. Okei. Ja Hämäläisen Tomi on kolmantena 36 pistettä ja harmittavasti joutui keskeyttämään nyt sitten tässä riksurallissa. Joo, mutta jotenkin tuntuu niin kuin sille, että siellä on noin muutama niin kuin aktiivikiertäjä, jotka tuntuu niin kuin pärjäävänkin sitten, että ihan mielenkiintoisista asetelmista lähdetään kyllä kesäkauteen niin kuin tämän Suomi-cupinkin osalta. Kyllä. SM5-luokissa sitten oli taas vanha veteraani, ei sanota nyt seniili, mutta veteraani, seniori Juha Salo mukana. Hänhän nyt vasta saavutti tämän niin kuin, riippuen niin kuin luokasta ja sarjasta ja muusta. Joissakin seniori-ikä on 55, joissakin se on 50 ja joissakin se taitaa olla 45, mutta hän siis täytti 50. Joo, onneksi olkoon Juhalle tästä näin. Onnittelut. Nuori poika vielä. Joo. Paljonko sulla on matkaa muuten 50? Alle 10 vuotta. Ai. Mutta pitäisikö ottaa itsellekin tavoitteeksi, että sitten kun täyttää 50, niin voisi tuommoisella GR-jariksella käydä vetämässä jonkun kisan sitten siinä kohtaa. Hei, otatko sä mut kyytiin? Mäkin on melkein, tai olla 40 silloin jo. No, en mä tiedä. Katsotaan. Voi olla, mieti, 90-vuotisralli siinä samassa. Niin, se olisi kova. Mutta joo, Salo Juha ekalle pätkälle 6,8 sekunnin pohjat ja kakkospätkällä onkin sitten pistetty jo yli puoli minuuttia eroa ja semmoista tasasta kyytiä onkin menty koko päivä mukavasti. Ja eikö se Salo mennyt vähän niin kuin omia menoja, että se ero oli vissiin aika iso? Sen mä tarkoitan tasasta kyytiä, että kun muut ajelee siinä samoja sekunteja, niin Juhalla on kuitenkin ihan eri minuutit, kun se ajelee tuolla. Mutta Koljosen Juha harmittavasti nelospätkällä joutui keskeyttämään tekniseen vikaan. Ja Salo on semmoista mukavan tasasta kyytiä jatkanutkin sitten koko kilpailu alusta loppuun. Ja ero Heinosen Toni onkin semmoisen melkein 5 minuuttia, että aika röyhkeetä meininkiä on. Joo, ja eikö ollut näin, että viimeksi oli ajanut talvipyörillä talvikelissä niin joku 23 vuonna, että siitä oli niin kuin jonkun verran aikaa. Joo, voi ollakin itse. Milloinkas se Salo muuten pisti nyt uran purkkiin, muistatko? No kun mun mielestä se oli sen 23 kauden jälkeen, eli se on ollut niin kuin viimeinen ja sekin oli niin kuin tuolla Skodalla, että se ei ollut edes tuolla autolla. Että, että se oli tällä autolla nyt ensimmäiset niin kuin
piikkipyöräralliajelut ainakin tälleen niin kuin tosissaan. Mun mielestä sanoi tuossa TV-lähetyksessä, että tosiaan viimeksi ajanut silloin 23 vuonna niin kuin tosissaan kilpaa talvella. Mutta se oli hauska siinä alkuhaastattelussa, kun Haapamäki vähän kyseli siltä, että että minkälaisella fiiliksillä lähdetään niin kuin 50-vuotiaisiin viettämään, niin sehän oli heti silleen, että kyllä sinne lähdetään yrittämään. No se kyllä kello näyttää, että näin oli, että ei ihan pelkästään vaan fiilistä. Niin olin just sanomassa, että 9-pätkä, viimeinen pätkä Ojajärvellä, niin 22,92 kilsaa on pituus, ja Salo on ollut minuutti 3 sekuntia nopeampi Heinosen Tonista. Niin ja molemmat on kuitenkin ajaneet GR-jariksella. Joo, no ne. Niin on sinne lähdetty niinku nautiskelemaan. Kyllä. SM5-tilanteessahan pisteissä on sitten semmoinen homma, että Hosike Jarkko johtaa tällä hetkellä 40 pistettä, ja Salo on toisena 25 pinnaa. Joo, eikö siinä ollut muutama muukin, jolla on se 25 pinnaa? Joo, Koljosen Juhalla on se 25 pinnaa, ja se on sieltä Mikkelistä. Joo, just meinasin sanoa, että tuliko SM5-luokasta jo relevantti, mutta eipä siitä nyt sinällään tullut, että siellä tavallaan yhdellä voitolla keikut niin kuin top-sijoituksilla, että vähän on silleen kilpailijoita kyllä. Kyllä, mutta ei voi mitään, tämmöistä tää on. Sitten SM4. Siellähän on ollutkin ihan mukavat happeningit. Heti ykköspätkälläkin niin Kuumanin Joakim ajanut pohjaa ajaa Holopaisen Aaronin, niin 0,2 sekuntia ollut ero. Ja siellä on, Sessi harmittavasti on ajanut pihalle ekalla pätkällä, että se ei ole päässyt sitten kahinoihin mukaan. Ai se oli jo ekalla pätkällä, jo mä näin, että pihalle meni, mutta ei ollut mitään käsitystä, että missä vaiheessa. Joo, kyllä. Okay. Harmittava. No, siinä on sitten ampuja Maurikin ilmaantunut sitten voittotaisteluun mukaan kakkospätkällä 5,9 sekuntia jääneenä. Ja kolmospätkällä eroa on ollut Tuomiston Miskaan sitten, kuka on ollut toisena, niin 1,6 sekkaa, että aika tiukilla on tässä menty sille eka huoltoon asti, ja semmoista tasasta kyytiähän tämä on ollut Kuumanin, Holopaisen, Tuomisto ja ampujan välillä. Et ovat kuitenkin 30 sekunnin sisällä olleet toisistaan, ja sitten siinä on vähän erot ruvennut kevyesti rakoilemaan, ei paljon, mutta vähän, ja kasipätkällä sitten Tuomiston Miska ajanut kovinta vauhtia, ja ero on ollut sitten Holopaisen ja Tuomiston välillä 7,6 sekuntia, ja sitten tämä pitääkin sanoa, mitä siellä tapahtui lopuksi, että kun ilmeisesti vähän oli nyt kyse siitä, että oli aikahyvityksiä haeltu siellä, kun olivat viimeisellä pätkällä ajelleet possujonossa. Niin Holopainen johti kilpailua, ja viimeisellä erikoiskokeilla hyvissä asetelmissa menty. Tuomisto siinä toisena, ja erikoiskokeilla Tuomisto pysähtyi sumaan. Ja hänen takana tuli sitten Pentti Rasmus, Nevalainen ja Holopaisen autokunta samaan sumaan, ja joka oli sitten joutunut etenemään vähän niin kuin possujunassa siihen asti, kun tietukko oli saatu auki. Ja kaikille jono jääneille oli annettu aikahyvitys, mutta Tuomiston autokunta oli tehnyt vastalauseen, koska Rovaniemellä oli ilmeisesti samantapainen tilanne ollut, ja siellä ei oltu annettu aikahyvitystä. Ja perusteena oli sitten ollut tämmöinen tasapuolinen kohtelu vähintään kaikkia koskevasti luokan sisällä. Ja tätä hommaa oli sitten vissiin venytelty pitkälle sinne alkuyöhön loppuiltaan, ja tämä oli sitten hyväksytty tämä vastalause, ja tämä koko paketti sitten kääntyikin niin, että tämä Tuomiston Miska ottikin voiton, ja ampuja Mauri oli toisena, ja Holopainen putosi sitten kolmanneksi. Ja tästä nyt oli Facebookissa vähän keskustelua, mutta minun mielestä säännöt on sääntöjä ja noudatetaan niitä, mutta kyllähän tässä nyt olisi pieni korjauksen paikka, että jos tässä nyt joutuu hidastelemaan suman takia, niin eikö siitä voi antaa hyvitystä, koska mä nyt ymmärsin näin, että pitääkö siinä nyt pysähtyä ennen kuin se annetaan se aikahyvitys. Pitää. Siis mä katsoin, niin säännöissä lukee
näin, että tiesolusta johtuva pysähtyminen, ei hidastuminen. Se kriteeri on se pysähtyminen. Ja mä oon sinällään sitä mieltä, että mun mielestä toi sääntö on ihan ok noin, koska jos aina pitäisi ruveta antaa aikahyvitystä, kun ajelee toisen perässä, olipa se sitten sumasta johtuva jono tai hitaampi edellä lähtenyt, niin se on sitten aikamoinen Pandoran lipas, joka siinä kohtaa niin kuin avataan. Että sitten on niin kuin joka välissä kaikki hakemassa aikahyvityksiä, jos se toisen jokin aiheuttama asia aiheuttaa hidastusta siinä omassa ajamisessa. Ja eikös tässä keississä ollut nyt just nimenomaan näin, että silloin tunturissa niin kuin vastaavassa tilanteessa tätä sääntöä oltiin tulkittu väärin ja oltiin annettu niitä aikahyvityksiä myös näille, keitten ei tarvinnut varsinaisesti pysähtyä. Ja tuomisto oli silloin joutunut tästä tilanteesta kärsimään. Ja sen takia nyt tehtiin tämä vastalause, kun olivat tässä välissä ilmeisesti sääntöihin tutustuneet tarkemmin itsekin, että tiesivät, miten se sääntö menee. Niin nyt kun oli sitten annettu aikahyvitykset Holopaiselle ja muille, ketkä eivät olleet joutuneet pysähtymään, niin sillä vastalauseella niin kuin kumottiin tämä aikahyvitys. Ja sille vastalauseelle on siinä mielessä kyllä olemassa ihan peruste, että kun säännöt sanoo, että pitää pysähtyä. Kyse on pysähtymisestä, ei kyllä. mistään hitaasta ajelusta tai jonossa ajelemisesta tai muusta tällaisesta. Ja samahan koskee esimerkiksi vaikka sitä, että jos joudut pysähtymään sen takia, että edellä ajanut ulos porukkaa ja et näe, että onko ok tai sossia, että kukaan ei niinku kuittaa sitä, että kaikki on ok, niin jos joudut sen takia pysähtyä, niin silloin saa myös aikahyvitystä. Mutta tossakin kyllä. Se avain on se pysähtyminen. Että jos sä vaan hidastat, niin se ei niinku riitä. Eli silloin pitäisi niinku ihan oikeasti pysähtyä ja tsekata, että onko siellä kaikki ok. Ja tuossa keississä, siis mullahan kävi silleen, että mä niin kun päästään kohta siihen SM3-luokkaan, missä oli kans vähän kaikkea draamaa ja mä olin niin kun siitä lukenut ensin ja sitten mä kuulin tästä, rupesin selaa somea ja sitten mä katsoin, että mitä vitsiä, että miksi nämä puhuu SM4-luokasta, että eihän se siellä ollut se hässäkkä ja sitten mä jotenkin tajusin, että ei kun onpas, että siellä on ollut vielä niin kun lisäksi tällainen keissi. Ja tosiaan tämä Holopaisen äiti vähän kitkerään sävyyn tästä Facebookissa kirjoitteli, että miten näitä kabineteissa ratkaistaan ja muuta, mutta ei niitä nyt varmaan niillä Facebook-kirjoituksillakaan ratkaista näitä hommia, ja mitä nyt tuossa on itse kanssa siitä lueskellut ja perehtynyt, niin kyllä mä oon sitä mieltä, että tämä meni nyt niinku oikein tässä, koska se sääntö koskee pysähtymistä, ja silloin tunturissa on tulkittu sääntöjä väärin, eikä niitä pysty enää nyt niin kuin takautuvasti mitenkään muuttamaan. Ja siis tuomistohan oli vastannut mun mielestä varsin asiallisesti niin kuin tähän keskusteluavaukseen siellä, että tarkoitus oli saada niin kuin sääntöjen mukainen päätös, että sitä ei kohdistu kehenkään niin kuin henkilönä, että tavallaan niin kuin rivien välistä voi ymmärtää, että heille se on niin kuin ihan sama, että kuka sen kilpailu olisi voittanut, niin tavallaan säännöt pitäisi saada niin kuin kuntoon, että niin kuin, tavallaan, että siellä osataan tulkita näitä sääntöjä oikein. Sehän olisi niin kuin kilpailijan oikeusturvan kannaltakin paras tilanne, että niitä tulkitaan oikein, eikä se, että tarvii ruveta tekemään niin kuin esimerkiksi vastalauseita siitä, kun kilpailun tuomaristo ei ymmärrä sääntöjä. Niin tässä niin kuin siinä mielessä annettava niin kuin propsit tuomistolle siinä mielessä, että tavallaan tuommoiseen vähän ehkä provokatiiviseen tyyliin tehtyyn keskustelun avaukseen, niin varsin asiallinen vastaus. Siitä pisteet kotiin. Joo, ehdottomasti, eikä provosoitunut ja lähtenyt niin kuin jatkamaan sitä hommaa missään tapauksessa. Mutta se, että jos niin kuin haluttaisiin toi Artikin juttu niin kuin pistää uusiksi, niin silloinhan siltä kilpailulta pitäisi viedä arvo. Ja silloin ne tulokset voidaan mitätöidä. Mutta se menisi jo niin kabinetin touhuksi, että ei ehkä kannata. Mutta se olisi käytännössä mahdollista, kun lähdetään niin kuin poistamaan kilpailulta arvo täysin. Ja näin on muuten itse asiassa tehty 86 vuonna San Remo-rallissa. Ai joo. Kilpailulta vietiin MM-arvo, joten
Allen menetti kyseisen protestin takia maailmanmestaruuden, mutta tämä on jo sitten aivan eri tarina. Just, okei. Mikäs siellä on sarjatilanne? No, Tuomiston Miska johtaa tällä hetkellä 61 pisteellä ja Aaro Holopainen toisena 40 pistettä, Matias Nevalainen kolmantena 33 pistettä ja Ampujan Mauri neljäntenä 33 pistettä. No niin. Hei, sitä piti muuten sanoa, että siis toi Mauri Ampuja on kyllä ollut ehkä nyt niinku positiivisen yllätys tuossa porukassa, kyllä. Että kun vähän etukäteen sitä just mietittiin, että mitenköhän sillä Fiestalla tuolla pärjää, kun Auriksia ja muita vastaan, niin yllättävän hyvin. Siis tuommoisella niinku tasaisella suorituksella ollaan aika hyvässä asetelmassa, kun lähdetään kesäkauteen. Että tosi hyvin mennyt ja silleen niin kuin mielenkiintoista seurattavaa myös, että miten toi jatkuu sitten kesällä. Niin ja siis tossakin harmittavasti toi Artikin kohdalla keskeytys, että sanotaan, että sieltäkin vaikka 6 parhaan joukkoon ajaminen, niin olisi hyvät pisteet kasassa. Oikeasti. Kyllä. No sitten siellä SM3-luokassa, niin siellähän oli kanssa vähän kaikenlaista draamaa tässä loppua kohti. Ja siellä on ollut tiukka taisto koko kisa ajaa ennen viimeistä erikoiskoetta. Eli siellä on ollut toi Ruotsin tää Arvid Karlsson kärjessä ja Lauri Halonen toisena, Roope Hirvonen kolmantena ja Vili Hakala neljäntenä. Ja tämä viimeinen erikoiskoe on tosiaan ollut koko kisan pisin, melkein 22 kilometriä. Ja väliaikojen pohjalta siellä on Hakala tullut niin kuin ihan pohja-aika vauhtia, mutta Fiestasta pomppasi konepelti ylös noin 15 kilometrin kohdalla, joten sitten taidettiin jäädä pohjista lähemmäs puoli minuuttia lopulta kuitenkin. Onneksi ei mennyt pihalle. Noissakin tilanteissa on joskus niinkin käynyt, että kun näkyvyys häviää, niin auto menee myös kaseikkoon siinä kohtaa. Ilmeisesti oli näin, että kartturi oli ainoa, joka näki ulos ja luki nuottia ja Hakala sitten ajoi sen mukaan, mitä sieltä nuotista tuli. Ja itse asiassa katoin, niin Hakala kertoi kisan jälkeen, että talven aikana Fiestasta on mennyt 3 moottoria ja talvitestit on jäänyt käytännössä niin kuin nolliin. Että mun mielestä toi on ihan suhkot hyvä tulos niin kuin siihen nähden, että paljonko on päässyt testaamaan ja paljonko on vastustanut. Että mielenkiintoista nähdä, miten kesäkausi lähtee sitten liikkeelle. Mutta siellä viimeisellä EK:llahan on sitten mennyt kärki ihan uusiksi siinä mielessä, että Lauri Halonen ajanut jälleen kerran ulos ja mitä sitä inkaaria katoin, niin johonkinhan se osuu siinä ja sitten se pomppaa niinku sinne penkkaan. No sitten herää se kysymys, että onko se ajovirhe, jos osut johonkin tommoseen. No nythän on sitten se, että oliko se maakivi, oliko se kanto, mikä se oli, että olisiko se ollut sellainen, minkä sä olisit voinut nuotille niin kuin laittaa, joku semmoinen este tai tommonen niin kuin vaaran paikka, joka pitäisi niin kuin nuotissa huomioida. No, ei tarvi ruoskia sen enempää, mutta niin kuin lähinnä sitä mietin, että tyyliltään mun on helpompi antaa tää anteeksi kuin ne 2 edellistä niin kuin ulosajojen osalta. Kyllä. Että ne oli niinku enemmän semmoisia omia tötöilyjä selkeästi. Tässäkin voidaan miettiä sitä, että jos olisi ollut vaikka nuotissa se, niin olisiko sitten osunut. Joo. Ja oliko se nuotituksessa havaittavissa, sekin on toinen juttu. No, sittenhän voisi ajatella, että tämä oli Arvid Karlssonin kisa sitten siitä eteenpäin, niin Arvid heitti auton nurin viimeisessä mutkassa. Siellä meni sitten, taisi mennä yli 4,5 minuuttia siellä penkassa, että pääsi kyllä maaliin, mutta kisan voitto suli sitten siinä. Niin nythän tässä kävi sitten silleen, että Roope Hirvonen voitti tämän kisan. Roopehan valitteli, että oli kipeänä, että ei ollut ihan sitä parasta niin kuin iskua ollut koko päivänä sitten. Ja tosiaan nyt muiden epäonnen osaltani, tai epäonnen vuoksi, niin sai tästä sitten voiton. Sarjatilannehan on nyt siellä se, että Roope Hirvonen johtaa 68 pistettä, Vili Hakala 42 pistettä ja Aallontien Werneri on tasapisteessä Hakalan kanssa 42 pisteessä. Et Hirvonen on aika vahvassa asetelmassa kesäkauteen lähtiessä, että jos ei nyt mitään ihan ultimaattista sulamista tule kesällä, niin aika vahva mestaruuskandidaatti tällä hetkellä. Sen verran haluan vielä nostaa tähän luokkaan, niin
seurakaverimme Kankaan Jose oli ensimmäistä kertaa ajamassa tänä vuonna. Niin kilpaa. Kyllä. Joo, kyllä. Joo, Jose valitteli, On että ei ollut oikein luottoa eikä niinku, että ei ollut oikein tatsia siihen ajamiseen. Ja kyllähän Jose jääkin aika paljon, että näkyy se ajamattomuus siinä kyllä. Että. Niin ja kun mies ilmeisesti nyt vielä suorittaa varusmiespalvelusta tuolla, missä se nyt olikaan, niin se voi olla, että kun ei ole päässyt ajamaan autolla, niin kyllähän se näkyy, että kun pieni ajotauko ja uusi pilika vielä, niin ei ole varmaan vielä tottunut, mutta annetaan tämä nyt niin kuin hyväksyttäväksi syyksi, kun ei ole ajamassa tänä vuonna. Ja mun mielestä ihan hyvä, että pääsivät nyt ajamaan niin kuin kilpaa ja näki vähän, että missä se vauhti ja taso tällä hetkellä menee, niin ei muuta kuin eteenpäin. Eteenpäin, sanoo Jutila. No sitten SM2, tämähän oli Kanta Janakaida ja Henri Aaltomaan välinen taistelu. Pekka Keskikorsu ajellut siellä semmoista varmaa kolmospaikkaa, mutta viimeisellä erikoiskokeella tullut joku pikku ajovirhe, keula haukannut vähän lunta ja lämmöt on noussut ja sitten on tullut keskeytys sille viimeiselle pätkälle. Aaltomaallahan oli takana melkein vuoden kestänyt ajotauko, että tämä niin kakkossija tässä on mun mielestä tosi kova suoritus, suorastaan jopa säväyttävä. Et ero maalissa on ollut lopulta 5 sekuntia ja Aaltomaa kertoo, että olivat spinnanneet jollakin pätkällä yhden risteyksen, niin siinähän se ero sitten lopulta niin on tavallaan tullut, eli siis voitto on periaatteessa sulannut siihen yhteen spinnaukseen. Ja Tuomas Kantsi on ollut sitten 3. Mielenkiintoista nähdä, että miten Aaltomaa sitten loppukauden, mutta niin kuin kesäkauden sitten pärjää. Että ymmärsin näin, että oli tarkoitus ajaa noin loput kisat ja haastaa sitten ihan sarjassakin, mutta katsotaan, miten tästä etenee. Sarjatilanne on se, että Janakaidalla 68 pistettä, Skantsilla 35, Keskikorsulla 33 ja Rio Okatalla 31. Okatakin joutui muistaakseni viimeisellä pätkällä keskeyttämään. Siellä oli jotakin murhetta tullut myös. Iiva Rioa oli kans mukana ja oli vissiin ollut aika ongelmia alusta loppuun asti ja 4:llahan sitten auto oli lipsahtanut katolle. No niin, eli semmoinen, no tekisi mieli sanoa, että semmoinen perinteinen joa-kilpailu, että vähän kaikenlaista hässäkkää ja sitten lopulta lipsahtaa. Joo. Ainakin siltä se on nyt tämä talvikausi näyttänyt. Että siihen kyllä jotenkin toivoisi semmoista varmuutta ja rauhallisuutta siihen suorittamiseen. Niinpä. No sitten pääluokassa, eli tässä SM1, Lappi ottanut 8. voiton putkeen, kun lasketaan viime kauden voitot mukaan. Mutta nyt oli tiukin ero kyllä hetkeen. Et mun mielestä niin positiivisin yllätys tässä luokassa tässä kisassa oli nämä virolaiset, eli Jaspar Vaaher ja Patrick Enok. Ja erityisesti Vaaher, joka on pystynyt laittamaan Lapille kunnolla kampoihin. Ja tämä korostui niin kuin iltapäivän lenkillä, jolloin on sitten hyötynyt siitä vähän isommasta lähtönumerosta, että aamupäivällä kun on ollut vielä tiet paremmin jäässä ja muuta, niin se ei ole ihan sillä tavalla siitä lähtöpaikasta hyötynyt. Ja maalissa sitten lopulta ero on ollut vaan 3,7 sekuntia näiden 2 välillä, eli sille viimeiselle lähtiessä se oli ihan auki, että pystyisikö Vaaher vaikka sen voiton sieltä kairaamaan, ja Patrick Enok jäi sitten lopulta 12,4. Enokin suoritus mua ehkä yllättää niin kuin eniten, kun ajattelee, miten huonoa se suoritustaso oli tunturissa. Silloinhan se valitteli, että ei ole niin kuin oikein mitään niin kuin tatsia, ei fiilistä, ei mitään. Ja nyt sitten pystyy ajamaan tollaista vauhtia. Niin toivottavasti tästä nyt kesäkaudesta lähtee tollainen, että saadaan vähän toi kelin ja lähtönumeron vaikutus vielä enemmän minimoitua, että saadaan semmoista tasaisempaa vääntöä. Et siinähän muut suomalaiset sittenhän putosi jo aamupäivän puoliskolla niin pois kyyvistä, että Lauri Joona ja kumppanit niin ei ollut mitään jakoa tohon kyytiin, mitä Lappi ajoi näiden etelä-helsinkiläisten kanssa. Ja Grönholmi oli aika lähellä lipsauttaa pihalle heti siinä kilpailun alkupuolella, mutta jotain tekniikkamurhettakin siellä taisi tulla, mutta ei se vauhti nyt sitten oikein riittänyt. Et jotenkin, että jos näitä suomalaisia tässä niin kuin Lapin ulkopuolelta katsoo, niin mä jotenkin toivoisin, että se Niklas pärjäisi, että se saisi jotenkin semmoisen onnistuneen hyvän kisan, että se koko kisapäivä menisi niin, että voisi olla tyytyväinen siihen omaan suoritukseen ja tulisi niin kuin sitä kautta semmoisia onnistumisia.
Mutta on tuo Lapin ylivoima kuin vähän silleen puuduttavaa. Pitääkö sille laittaa tiukempi kuristin sinne, että ei olisi niin paljon tehoja, että oltaisiin vähän tasoitusta? Niin, tai joka toisen kirjaimen jättäisi nuotista pois, niin siihen olisi vähän jännyyttä siihen touhuun. Kyllä. Ei vain skahti. Kyllähän siis Lappi on niinku oikeasti pelimies tuon auton kanssa. Että siinä näkee MM-tason ja tämmöisen SM-tason harrastajakuljettaja eroa. Tai ei taida kyllä nämä Lauri Joonat ja kumppanit, niin eiköhän nämä ole jo ihan siis täyspäiväisiä autonkuljettajia. Mä veikkaan, että pojat ei paljon taida kaapelia käydä vetämässä jossain Wärtsilän työmaalla. Joo, eikä ne kuori niitä kotona makuuhuoneessa, että saisi muutama sataisen lisää. Mutta joo, siis tarkoitin, että tämä niinku maailmanmestaruustason kuljettaja ja tämmöisen kotimaisen kuljettajan ero, niin kyllähän tässä ainakin nyt kun katsoo pistetaulukkoa, niin ero on aika raakaa, että kun Lapilla on täyssatsi pisteitä 3 kilpailusta ja Lauri Joona perässä 45 pistettä kasassa, niin onhan se ero aika raaka. Joo, näin on. Näin on. Vaaherahan siinä on nyt sitten 3. 26 pistettä. Lappi on kyllä karkaamassa tässä täydellä pistepotilla kesäkauteen, että tällä hetkellä on kyllä ehkä vaikea nähdä, kun on niin hyvä kaulan tässä saanut jo kurottua, että tuskin niin kuin mestaruutta enää pystyy viemään, mutta niin kuin kukaan muu pois, mutta nyt jotenkin itse laittaa nyt tässä sen kaiken toivon nyt tuohon Vaaheriin ja Eenokkiin, että ne pystyisi haastamaan noista kilpailuiden voitosta, jopa voittaa ehkä yksittäisiä kisoja ja ottaisi sitten sitä 2-3 niin kuin sarjassa. Tämähän on siis muutenkin nyt yllättävän kansainvälinen tämä SM-sarja niin kuin muutenkin, että on paljon niin kuin ulkomailta olevia kuljettajia niin pääluokassa kuin noissa alemmissakin luokissa, mikä on mun mielestä kyllä ihan pelkästään niin kuin positiivinen asia, koska siis sehän kertoo siitä, että tämä taso tässä sarjassa on niin kova, että tänne kannattaa tulla kauempaakin ajamaan just sen oman urakehityksenkin vuoksi. Niin kyllä, kun tässä näitä lopputuloksia kahtoo, niin täällä on kuitenkin Italiasta ja Puolasta on vierailevia tähtiä, sitten on nämä meidän kehitysprojektin kaverit Koto ja Matsushita mukana. Että aika värikästä rupeaa olemaan toi sarka tässä touhussa. Kyllä. Ja onhan siellä itse asiassa ollut yksi israelilainen kaverikin mukana. Joo. Ja norjalainen on ollut kanssa, että on täällä ollut väriä ainakin mukana. Joo, oli siellä vaikka mitä. Seuraava SM-osakilpailu on Imatra Ralli sitten 22. ja 23. toukokuuta, eli reilu pari kuukautta, niin päästään takaisin SM-rallien pari. Meidän kirjeenvaihtaja tyttönen Salmijärven Katja oli muuten kans täällä Riihimäellä, mutta olivat sitten tämmöinen oma paikallisderbi oli sitten tehty tähän SM-sarjan lisäksi, tämmöinen autosorsaralli. Ja olivat sitten miehensä Koskela Ilkan kanssa ajamassa Corollalla hisseluokassa ja voittivat oman luokkansa. No, nyt olisi sitten tulevia ralleja vielä, niin nyt tulevana lauantaina 7.3. niin Kangasniemellä F-kuppi, eli viimeinen talvikisa, ja sitten olisi vielä lisäksi Rautavaara-ralli 14.3. ja Kuhmon-ralli 14.3. Mutta milläs miettii Erkka Kangasniemelle? No, suoraan kysymykseen suora vastaus. Voitto on vain mielessä. Että P-hän se on aina mielessä, eli pokaali. P niin kuin pokaali. No niin. Mitenkäs teillä Matiaksen kanssa? No, ei sieltä nyt oikein ehkä hirveästi muuta viitti lähteä toivoon tai tavoittelemaan muuta kuin niitä pisteitä. Että koitetaan nyt ajaa silleen varmasti maaliin ja sitten katsotaan, että mihin se riittää. Tietysti taas kun näin sanoo, niin ollaan katollaan ensimmäisellä pätkällä, mutta tavoite on ainakin tämä, se on sitten eri asia, miten hyvin se onnistuu. Että siellä on autoa nyt saatu ajettavuudenkin osalta ilmeisesti aika merkittävästikin paremmaksi, niin siinä mielessä olisi oletettavaa, toivottavaa, että se myös sitten helpommin tiellä pysyy. Ja Pemari on nyt kondiksessa. Joo, pitäisi olla kyllä. No niin.
Se on hyvä. Siinä mielessä ihan positiivisin fiiliksin liikkeelle, että katsotaan. Mua vähän toi keli huolettaa, että eikö ollut jotain 4-5 astetta luvannut päivälle lämmintä. Toki nyt on yöpakkasia siihen asti, mutta kuitenkin sellainen niin kuin, varmaan semmoinen aika loskapainotteinen päivä tulossa. Milläs numerolla te olitte liikenteessä? 78. Joo, no kun meillä on numero 100, niin meillä voi olla varmaan aika mössöä sitten jo millä kun tullaan. Että. Niin, en mä tiedä. Siinä on se 20 autoa välissä, että ei varmaan ihan hirveätä eroa meidän välillä, mutta siis kyllä se varmaan on niin kuin jo meidänkin numerolla silleen, että sieltä semmoiset selkeät kiskot löytyy, joita pitkin ajaa. Joo, me lähdetään siinä pimeän V1600-luokan viimeisenä, koska olemme pisteissä viimeisinä, niin lähdemme viimeisenä siinä. Joo. Saadaan kytemään Esko taakse, että toivottavasti saatte jos 2 Esko minuuttia väliin. niin, että jos Esko nyt sattuu ajamaan kiinni siinä pätkällä, niin se voi se appari lasi laskeutua ja sieltä voi pian sormi nousta esiin. Ai sen takia, kun se ajaa teidät siellä kiinni. takana. Äijällä on kyllä reilu asenne. Eiköhän siinä laiteta vähän väliä, että ei tulisi mitään yllätyksiä. Joo, taitaa siihen tulla se 2 minuuttia, kun luokka vaihtuu. Joo, kyllä. Hyvä. Ei olla taaskaan sen tarkemmin suunniteltu yhtään mitään, mutta kyllä mä nyt sanoisin, että me 1 jakso vielä ainakin tässä pukataan, kun pitää käydä silloin ne pohjoisen rallisarjan lopputulemat lävite ja Kangasniemen tapahtumat ja muut, eli voisin kuvitella, että se on sitten tuo niin kuin Kuhmorallin jälkeinen viikko, kun nauhoitetaan. Ja sitten ei oikeastaan uskalla luvata yhtään mitään, että varmaan sitten toukokuu, kun alkaa koittaa, niin ruvetaan viimeistään vähän heräilemään niin kuin sillä tavalla, että ehkä mahdollisesti jotain kesäkausi ennakkoa, tai sitten ei, katsotaan mikä on tilanne. Ja hyvällä tuurilla, jos kaikki menee niin kuin pitää, niin saadaan siihen väliin sitten tämmöinen 1 vierasjakso pihalle, että näitä on nyt kovasti pyritty edistämään ja on niin kuin toimenpiteitä tehty näiden eteen. Mutta niin kuin tuossa alussa totesin, niin uusia ehdotuksia voi laittaa ja laitatte ehdotuksia, niin laittakaa vielä vaikka vähän siihen tarkemmin, niin kuin, että miksi ja mitä haluaisitte kuulla kyseisen henkilön kertovan, miksi kyseinen henkilö olisi kiinnostava vieras. Ja niin kuin tuossa äsken sivusin just sitä ralliautoilun historiaa siitä Sanremo-rallista, että jos nyt vaikka jengillä tulee mieleen joku tämmöinen historiikki special vaikka vanhoista ralleista joku mielenkiintoinen reportaasi, niin miksipä ei, kyllä mä jaksan höpötellä semmoisista jutuista ja vähän vaikka käydä Aten kanssa keskustelua ja tällaista näin, että mikäpä ettei. Mä just sanoa, että mä en välttämättä jaksa, mutta mä pistän kato peilin tähän, niin sä voit sitten jutella sen kanssa. Niin, itseni kanssa. Kyllä. Maailman komeimman jätkän kanssa, itseni kanssa. Just näin. Hyvä. Tää on varmaan tältä erää tässä. Selvittiin alle 2, mutta ei niin kuin alle 1,5 tuntia. Vieläkään. Meidät löytää edelleen sieltä Instagramista Kartturit kahvilla ja ottakaa seurantaan ja sinnekin voi laittaa meille palautetta ja meidän sähköpostimmehan oli kartturitkahvilat@gmail.com ja sinnekin saa laittaa sitä palautetta tulemaan, mutta myös meille henkilökohtaisesti saa totta kai laittaa. Hyvä. Ja Spotify-kuuntelijat, niin ottakaa kanava seurantaan Spotifysta. Kiitos. Ensi kerralla ehkä tätä samaa.